kiinni sydämestäni. Nousi ylös taivaisiin. Kiitos Jeesus elämästäni. On käsketty mä siunaukseen. Oi kiitos Jeesus elämästäni. Aarteista runsauden. Kiitos Jeesus elämässäin. Aarteista rakkauden. Yes! Oi kiitos Jeesus elämässäin. Elämästäin. Aarteista rakkauden. Näin se on. Nämä on suurin osa näistä kappaleista, mitä tänään täällä heitellään ilmaan, niin on Jonathanin käsialaa. Varmaan pyhällä hengelläkin on näppinsä mukana siinä kirjoitustyössä. Joo, näitä lauluja alkoi pulppuamaan silloin jo heti 25 vuotta sitten, kun siellä suljetun osaston pienessä huoneessa löysin Kristuksen ja löysin uuden elämän ja vapauden päihteistä, niin saman tien kun pääsin siitä ensimmäisen kerran sitä suljetun osaston pienestä huoneesta ulos, mun sydämessä soi ensimmäinen melodia ja ensimmäiset sanat. Sitten niitä on syntynyt sitten kymmeniä ja kymmeniä. No tää on nyt kuitenkin, tää seuraava on semmoinen, kun Veri Jeesuksen vuodatettiin, niin tää on Tuija Perälän ja Vesa Hirvosen kappale. Veri Jeesuksen vuodatettiin, jotta me
kiitos Jeesus. Amen. Jeesukselle kuuluu kunnia, kiitos ja ylistys. Amen. No niin, Jukka Järvinen, ole hyvä ja tuu tänne sanomaan meille aloitussanat. Jukkahan tuo aina Helsingin kaupungin tervehdyksen myös, kun hän tuossa politiikassa mukana ja edustaa myös siellä Jumalan valtakuntaa siellä omalla työkentällä. Ole hyvä. Kiitos Ali ja kiitos kaikille läsnäolijoille. Mä haluan tuoda Helsingin kaupungin terveiset. Iso käsi kaikille teille. Kuule, antaa tulla. Hienoa, hyvä. Kerran vielä. Ei ole hyvä Jukka tai hyvä Matti tai hyvä Pekka. On vain hyvä Herra. Mä äsken olin tuo Marjaniemessä uimassa, on tämmönen ilma ja tää ilmahan on houkutellut jo tässä muutaman kuukauden meitä vähän vilvoittautumaan ja mä kävin äsken uimassa ja mä lähdin sieltä auto tsimmaamasta, lähdin kohti autoa ja panen koukut sisään autoon, ei tapahdu mitään, auto ovi ei aukea ollenkaan, mitä ihmettä ja mä olin uinut ne avaimet taskussa äsken. Hetki aikaisemmin. Mä, näinkö Herra teki, että mä en pääsekään... Herra Jukka, minä olen entinen uimaohjaaja. Hyvä. Että mä en pääsekään tänne tilaisuuteen, että auton ovet ei aukea. Ja mä ajattelin, voi että, mä olin uinut hetki aikaisemmin siinä Marjaniemessä nämä avaimet taskussa. Ja ei hätä ollut tämän näköinen. Mä sain Jonin hyvä ystäväni, Joni Nyman, tuu tänne Joni. Tuu tänne sieltä. Hän on myös Herra uskossa, tuu tänne. Losin olympia, pronssia ja nyrkkeilystä, tämä on hieno ystäväni. Mä sain Joni tuomaan mut tänne ja avaimet on edelleenkin taskussa ja pysyvät siellä, auto-ovet lukittuna, mutta toisella kyydillä tulin tänne ja Joni pääsi tuomaan mut tänne. Joni on uskossa myös ja palvelee Herraa ja toivoo teille kaikille oikein siunattua päivää. Kiitos Joni. Meillä Helsingin kaupunki on vapautuvien vankien työllistämis-kuntouttamistoiminnassa mukana vahvasti ja mä olen siinä työssä myös kantamassa omaa korteani kekoon. Mä haluan, että kukaan ei syrjäydy Helsingin kaupungissa. Se on semmoinen haave ja toive varmasti, mikä on monella mielessä, mutta se tarvii tekoja. Ja ne teot, mitä me teemme, ettei kukaan syrjäytyisi, ne voidaan tehdä vain vähitellen. Mitään suurta ei voi mullistavaa tehdä saman tien ja se hetki, mitä me voidaan tehdä, on se, että me jokainen voidaan omalta osaltamme olla edistämässä sitä hyvää ja syrjäytymisen ehkäisyä sillä tavalla, että kannetaan huolta kavereista. Ei mietä ketään yksi. Tää lähtee ihan arjesta, me ei tarvita titteleitä siinä eikä muita. Herra ohjaa meitä, Herra pitää huolen meistä ja antaa meille neuvoja, miten me voidaan suhtautua meidän lähimmäisille. Otetaan huomioon ne, joista muut ei välitä. Niin tämä on semmoinen mun kohdallani politiikassa. Mä teen sitä näiden kaikista syrjässä olevien ihmisten avuksi. Mä yritän löytää heille erilaisia kuntoutuspolkuja, asuntoja. Asunnottomuus on meillä häpeä Suomessa, että meillä on näin paljon asunnottomia eritoten pääkaupunkiseudulla ja Helsingissä. Herra antaa kyllä meille keinon, millä me voidaan vähentää asunnottomuutta. Me politiikot teemme ne ratkaisut sitten ja onko niistä oikeasti merkitystä? Niillä on varmasti montaa mieltä ollaan näistä asunnottomuuden vähentämisohjelmista ja muista, mutta oikeasti sillä on merkitystä, että koditon saa katon pään päälle. Kuten myös vankilasta vapautuva vanki. Yksi vankilavuorokausi on kallis yhteiskunnalle. On paljon edullisempaa asuttaa vanki kotiin, omaan kotiin, kun antaa kadulla olla jatkaa omia rötöstelyitä. Tämän pitäisi kaikkien poliitikkojen ymmärtää, että ennen kaikkea se on inhimillistä. Mä haluan tuoda edelleen Helsingin kaupungin tosiaan tervehdyksen. Helsingin kaupunki tukee nyt ja tukee jatkossa näitä tilaisuuksia aina ja on mukana näissä. Toivon teille kaikille läsnäolijoille Herran siunausta. Ottakaa vastaan Herran siunaus. Ja oikein kivaa loppukesää. Tai onko tämä nyt loppukesää, mitä tämä on. Mutta meillä on ainakin ollut hieno kesä. Todella lämmintä ja
mukavaa kesää kaikilla. Mutta pidetään tänään hauska päivä ja mukava ilta ja tietysti ilman päihteitä. Ne päihteet on niinku puukko saatanalta ja niitähän me ei tarvita. Näin on. Me tarvitaan kaikkia kivoja juttuja elämäämme ilman päihteitä. Elämä on ihan life. Pitäkää hauska. Kiitos. Ainahan niitä kristittyjä vaikuttaja tarvitaan. Otetaan tähän yksi kappale ja sitten tulee Mika Hiltunen Lahdesta julistamaan Jumalan sanaa. Ja päivä alkaa siinä sitten mukavasti. Ja siellä on tänään paljon uusia veliä ja sisaria, jotka on jo aikaisemmin puhunut. Ja rohkeasti vaan tulette sitten tänne. Kaikki menee hyvin. Kun kuljet tiellä maailman, olet aina rauhaton. Kun kuljet tiellä maailmahan, olet aina rauhaton. Et koskaan sieltä saassa suojaa, sä yksinäiseks aina jäät. Kun kuljet tiellä maailmaahan, sydämessäs tyhjä vaan. Mut on yksi, joka sua voi hoitaa, Pyhä Jumala hän on. Yes! Sä aina turvaa Jumalaa, avun saat sä parhaan, et enää yksinäinen oo. Jeesus sua aina johdattaa. Jos kuljet tiellä maailmaa, onneasi löydänet. Vain hetken ilo sulle antaa, kunnes olet pettynyt. Jos kuljet tiellä maailmaahan, näet toinen tiekin on. Se johtaa sinut aina turvaan. Et yksinäiseks enää jää. Ara show! Sä aina turvaa Jumalaa, avun saat sä parhaan, et enää yksinäinen oo. Jeesus sua aina johdattaa. Taisteluihin voimansa. Sä aina turvaa Jumalaa, avun saat sä parhaan, et enää yksinäinen oo. Jeesus sua aina johdattaa. Yes, sä aina turvaa Jumalaa.
kun saat sä parhaan. Et enää yksinäinen ole. Jeesus sua aina johdattaa. Jeesus sua aina johdattaa. Jeesus sua aina rakastaa. Halleluja. No niin, kiitos veljet. Hieno laulu. Me ollaan Hiltusen Mikan kanssa tuolla Lahdessa pidetty tilaisuuksia ja Jukka on ollut mukana ja Jonathan ja sinnekin Herra siirtelee, saadaan näitä katutapahtumia vähän ympäri Suomea. Mutta Mika Hiltunen tulee sieltä julistamaan Jumalan sanaa. Hänelläkin on hyvin rankka tausta ja oikein semmoinen paha pieni poika oli aikanaan ja teki kaikkea pahaa niin paljon, että aina välillä kaltereista vietiin sisään ja sitten välillä pääsi ulos. Mutta Kristus teki Mikan vapaaksi. Siitä hän tulee tänään kertomaan meille Jumalan armosta. Ole hyvä. Jumalan rauhaa teille kaikille. Ja mä oon Hiltusen Mika tuolta Lahdesta ja me järjestetään ensi vuonna Lahteen tää ja tervetuloa sinne Lahteen. Mä oon saanut itse 17 vuotta olla uskossa ja pidätyssellissä annoin elämäni Jeesukselle. Vartija tuo mulle Raamattua sinne ja mä koin sydämessäni, että mun täytyy tehdä parannus. Mun täytyy kääntyä niiltä synnin teiltä, mitä mä olin elänyt siihen asti monia vuosia. Ja mä olin jo nuorena ruvennut käyttää kaikenlaisia päihteitä. Eikä se alkoi ihan pienestä kaljasta ja sitten tuli hassista mukaan ja amfetamiinit ja tabletit. Ja aina oli se mieli tai semmoinen ajatus päässä, että pää sekaisin vaikka potkimalla. Mutta mä kaipasin elämääni parempaa. Mä tiesin, että on Jumala, on Jeesus Kristus, joka on kuollut meidän syntiemme tähden. Hän, joka välittää jokaisesta ihmisestä ja on mennyt uhriksi meidän syntiemme tämän Golgatan ristille. Ja mä tiesin tämän asian, mutta se tieto ei auttanut vielä mua, vaan mä tarvitsin konkreettisesti kohdata tuo Jeesuksen. Ja tuolla pidätyssellissä mä sain kohdata Jeesuksen. Mä rukoilin, ei ollut monia sanoja, mitä mä rukoilin, mutta mä rukoilin, että Jeesus, muuta mun elämäni, koska itse mä sitä voin muuttaa. Ja siinä hetkessä, kun Jumalan henki laskeutui siihen pidätysselliin, niin mä vapauduin siitä entisestä elämästä ja niistä huumeriippuvuuksista ja siitä kaikesta, mitä mä olin siihen asti elänyt. Ja kun mä pääsin pois, mä kävin seurakunnassa muutamia kertoja, mutta se ei sillä kertaa, kun mä ajattelin, että kyllä mä kerkin vielä myöhemmässäkin vaiheessa. Mutta siinä meni 2 vuotta mun elämässäni hukkaan. Mutta sitten eräänä päivänä tuli Ruotsista Helsinkiin ja tuli mun veljen luo, niin mä olin ihan loppu. Mutta siinä mä taas sain kohdata Jeesuksen ja mä rukoilin, Jeesus, anna mun synnit anteeksi ja muuta mun elämäni. Ja siitä on yli 17 vuotta. Mä oon pysynyt tällä tiellä ja kunnia ylistys Jumalalle, koska hän vain tekee sen mahdolliseksi meidän elämässämme, että hän pitää meistä huolen ja vie meitä eteenpäin. Se, että saa olla seurakunnan keskellä ja saa palvella Jumalaa, niin sekin on yksi sellainen mahdollisuus, että on pysynyt tällä tiellä. Kun mä mietin tätä päivää, niin mulle tuli mieleen Paavali, joka oli aina vaaroissa. Hän oli vankeudessa, hän oli vaaroissa. Hän kirjoittaa täällä korintolaiskirjeessä näin, että joka päivä minä olen kuoleman kidassa. Täällä monet saattavat olla siellä kuoleman kidassa. Saattaa olla, että sä kuljet sitä kohti sitä kuoleman tietä. Sä et näe valoa missään. Sä elät niin kuin sellaisessa pimeydessä. Ja mäkin elin pimeydessä. Mä toivoin monta kertaa, että voi että loppuisi tämä mun elämä. Ja tulisi tähän elämäni muutos.
joka hetki mä olin vaaroissa. Niin kuin monet meistä täällä varmaan on vaaroissa. Niin kuin Paavali kirjoittaa, hän on kuoleman kidassa, hän on vaarassa. Kun hän julisti sanaa, niin aina hänet vangittiin. Ja hänen henkensä oli liipasivella. Näin se on huumeiden ja vankilakavereiden kohdalla, että elämä voi olla aina liipasimella. Ei tiedä, milloin elämän lanka katkee. Mutta tiedätkö, ystävä, Jeesus Kristus on voimallinen tuomaan sieltä pimeydestä valkeuteen. Hän on voimallinen tuomaan sinne pimeyden keskelle valoa. Jeesus on tuo valo. Ja kun valo tulee pimeyden keskelle, jos on pimeäkin huone ja sinne sammutetaan valo, siellä on täyttä pimeyttä. Mutta sitten kun laitetaan valot päälle, niin sinne tulee valo. Pimeys lähtee. Kun Jeesus Kristus saa tulla sydämeen asumaan, niin silloin tuo pimeys väistyy ja valo tulee sijalle. Kun Jeesus Kristus saa tulla ihmisen elämään asumaan, kun hän saa muuttaa ihmisen sisäisen maailman. Kun ihminen saa synnit anteeksi ja saa kokea sen, että hän on uusi luomus Kristuksessa. Kun hän saa syntinsä anteeksi ja hänestä tulee, niin kuin Raamattu sanoo, se, joka on Kristuksessa Jeesuksessa, on uusi luomus. Se, mikä on vanhaa, se on kadonnut. Katso, uusi on sijaan tullut. Jeesus Kristus tahtoo muuttaa meidän elämämme. Hän tahtoo antaa meidän syntimme anteeksi. Siksi hän meni Golgatan ristille meidän syntiemme tähden ja sovitti koko maailman synnin, että jokainen ihminen, joka uskoo hänen, voisi saada synnit anteeksi ja voisi saada elämän. Jumala, siunatko sinua, ystävä, joka olet tullut tänne paikalle, ja avaa sydämesi tänään Jeesukselle, koska tämä on paras tie. Tämä ei saata olla helppo tie, mutta tämä on paras tie. Tämä tie vie kerran taivaaseen. Sinne menee Jeesus meni, silloin kun hän meni astui taivaaseen, niin hän sanoi, että hän menee valmistamaan sijaa. Hän on eräänä päivänä tulee takaisin ja ottaa ne, jotka ovat elämänsä hänelle antaneet, jotka ovat pesseet vaatteensa karitsan verellä, Jeesuksen verellä, joiden synnit on pyyhitty pois. Niin kuin Raamattu sanoi, että Jumala ei niitä muista, kun hän antaa synnit anteeksi. Hän heittää ne merten syvyyksiin, missä ei ole lupa onkia. Ei muistella niitä menneitä syntejä, vaan hän luo uutta. Tänäänkin hän luo uutta jokaisen meidän sydämessä, jos me avaamme sydämemme hänen puoleensa ja pyydämme Jeesus, tule mun sydämeen ja muuta mun elämäni. Varmasti hän sen tekee. Siunausta sun elämäsi. Aamen. No niin, siinä Jumalalle kunnia. Yksi mies pois tuolta pimeyden kujilta, poikia varjoisilta. Kujilta tänään tulee kertomaan, miten Jumalan armoon ollaan päästä. Jussi Ojoisten vankilasta tänään lomalla. Tämä on kiva juttu, että vankilasta tulee kavereita tänne lomalle kertomaan, miten Jeesus muuttaa elämää, mutta hän laulaa yhden kappaleen tässä ja myöhemmin sitten kertoo, miten Jeesus hänenkin elämänsä on muuttanut. Vaikka ollaan siellä linnassa vielä, niin sitä viimeistä kakkua hoidellaan sitten rukoille ja valmistaudutaan siviiliä niihin haasteisiin sitten. No niin, mennään tässä eteenpäin. Kuka lohduttaa Jumalan, kun ihmiset tappavat toisiaan? Älkää nää valoasi pois. Ja kun melu maailma, sun rakkauden viestisi katoaa. Älkää nää valoasi pois. Jos en aina uskoa, jaksa sinun Jumala, älä käännä valoasi pois. Talven jälkeen taas kevät maa, jälleen kukkaan puhkeaa, älä käännä valoasi pois. Illan tulleen, kun lapsi saa, kehtolauluun nukahtaa. Älä käännä valoasi pois. Ja kun murheita maailman
näet meidän eteesi kantavan, älä käännä valoasi pois. Älä käännä valoasi pois, sitä vielä täällä tarvitsen, niin kuin meistä jokainen. Moni saapuu luokses itkien, taakkaan jaksa enää en, ota heidät alle siipien. Pukee jälleen pihapu, kaksi toisiinsa rakastuu. Älä käännä valoasi pois, yhtä matkaa kun kulkemaan, lähtevät he maailmaan. Älä käännä valoasi pois, ja kun syliin kirkkomaan, toinen laskee rakkaintaan, älä käännä valoasi pois. Älä käännä valoasi pois, sitä vielä täällä tarvitsen, niin kuin meistä jokainen. Moni saapuu luokses itkien, taakkaani jaksa enää en, ota heidät alle siipien, ota heidät alle siiven suojaisen. Valolasin taivaan rantamalla, sä mitä mietit kun niin kauniisi sen saa, ja mistä värit saat sä aamuruskon kun se kauniisti niin punertaa. Älä käännä valoasi pois, sitä vielä täällä tarvitsen, niin kuin meistä jokainen. Moni saapuu luokses takkaani jaksa enää en, ota heidät alle siipien. Ota heidät alle siiven suojaisen. Jos voimansa tunnossa ihminen kaiken tuhoaa, älä käännä valoasi pois. Vain sinun luottaen kuljen täällä rukoilleen. Älä käännä valoasi pois, eikä saa unohtua kaikkein tärkein ristin puu. Älä käännä valoasi pois. Kiitos. Kiitos Jumalalle ja saa kannustaa rohkaista Jussia jatkamaan tällä tiellä. Eikö? Mahtava juttu ja kiitos kun olet tänään tullut tänne. Mä iloitsen suuresti. Yhdessä saadaan tehdä työtä ja varmasti jatkossakin Jussi olet mukana näissä ex-kriminaali muissa kuvioissa. Gunnar Lundberg tulee kertomaan oman tarinansa ja jakaa vähän Jumalan sanaa. Hänelläkin on melkein että lähes 20 vuotta vankilavuosia takana. On se hirvittävä määrä elämästä tuolla kaltereiden takana, mutta Jumala muuttaa ihmisen, kun me annamme hänelle tilaisuuden. Niin isä tarttuu käteen. Ole hyvä, Gunnar, ja tule kertomaan oma tarinasi. Kiitos, Oli. No, ensinnäkin Jumalan rauhaa toivotan omasta puolestani kaikille, ja olette tehneet todella hyvin, kun olette tulleet tähän Piritorille, jos näin voidaan sanoa. Ja mun nimi on, niin kuin Ali sanoi, Gunnar Lundberg, ja kaikilla meillä on oma menneisyytemme, oma historiamme, ja menneisyyteen
menneisiin asioihin ei voida kovin paljon enää tänä päivänä vaikuttaa, mutta tähän hetkeen ja huomiseen Jeesus Kristus pystyy vaikuttamaan todella paljon. Ja me voidaan vaikuttaa siihen sillä tavalla, että annetaan jokainen omassa elämässämme mahdollisuus elämän Herralle Jeesukselle Kristukselle. Ja katselen tässä ympärilleni ja näen myös itseni sillä tavalla, että ilman Jeesusta me ollaan vailla toivoa. Ja tässä kun kerron vähän lyhyesti omasta elämästäni jotain, niin samalla haluan Raamatusta tuoda yhdestä kertomuksesta pieniä otteita tähän hetkeen, tähän päivään. Ja Raamattu kertoo rikkaasta nuorukaisesta. Kerrotaan tällä tavalla. Tämä löytyy Matteuksen evankeliumista. Luku 19 alkaa jakeesta 16. Eräs mies tuli Jeesuksen luo ja kysyi häneltä: opettaja, mitä hyvää minun pitää tehdä, että saisin iankaikkisen elämän? Elikkä iankaikkisen elämän. Mitä hyvää minun tarvitsee tehdä, että saan iankaikkisen elämän? Että me ihmiset ollaan sellaisia, että me tykätään vähän suorittaa asioita. Ja niin kuin Ali taisi mainita, että on tuolta Kontulan metrokappelista, niin siellä ostarilla, kun päivittäin kohtaan ihmisiä ja kysyn, että jos sun elämä päättyisi tänään, niin millä perusteella sinun pitäisi päästä taivaaseen? Niin aika moni vastaa tällä tavalla, että mä en ole koskaan tappanut ketään, mä en ole ikinä varastanut, mä oon kaikille tehnyt hyviä asioita. Ja tässä kertomuksessakin niin Jeesus vastaa tälle nuorukaiselle, että kun se kysyy, että mitä hyvää hänen pitää tehdä, että saisi iankaikkisen elämän. Että tämä nuorukainenkin oli heti, että pitää tehdä tekoja, että saa sen iankaikkisen elämän. Ja Jeesus vastasi hänelle: miksi sinä minulta hyvästä kysyt? On vain yksi, joka on hyvä. Mutta jos tahdot päästä sisälle elämään, pidä käskyt. Mies kysyi: mitkä? Jeesus vastasi: nämä, älä tapa, älä tee huorin, älä varasta, älä anna väärää todistusta. Kunnioita isäsi ja äitiäsi ja rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Nuorukainen sanoi hänelle: kaikkia niitä olen noudattanut. Mitä minulta vielä puuttuu? Tässä teidän edessä seisoo kaveri, joka on rikkonut kaikki käskyt. Kaikki käskyt omassa elämässäni olen rikkonut. Ja Jumalalle kiitos, että Jumala antoi oman ainoan poikansa, aivan niin kuin Johannes 3:16 ilmoittaa. Että Jumala rakasti maailmaa niin paljon, että hän antoi oman ainoan poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan saisi iankaikkisen elämän. Ja kaikki käskyt olen rikkonut, ja kun elin maailmassa ilman Jumalaa, ja lyhyesti tiivistettynä, en käy koko elämäntarinaani tässä avaamaan, mutta sanotaan tälle, että synti varasti mun elämästä semmoisen 25 vuotta, että olin päihderiippuvainen pahasti. Käytin aineita, alkoholia, kaikkia mahdollista, millä sää pään sekasi. Ja vankilakertalaisuuksiakin tuli 9, että ex-kriminaali olen. Ja Herran armosta olen tänään se, mikä olen. Ja vankilavuosia lähes 20, mutta sanon tällä tavalla, että ei ole mikään hyvä meritti, mutta onpahan kuitenkin. Ja Jumala ilmestyi mun elämään sillä tavalla, että rupesin miettimään omassa elämässäni, että hyvänä aika, että eikö mulla ole mitään muuta, että ei Jumala oikeasti minua tarkoittanut elämään sellaista elämää, mitä elin. Ja nuorukainen sanoi Jeesukselle, että hän on noudattanut kaikkia noita käskyjä, että mitä häneltä vielä puuttuu. Ja Jeesus sanoi, että jos tahdot olla täydellinen, mene ja myy omaisuutesi, anna rahat köyhille, niin sinulla on aarre taivaassa. Tule sitten ja seuraa minua. Niin meillä ihmisilläkin on aina, että me halutaan olla täydellisiä, mutta Raamatun mukaan ei ole kuin yksi täydellinen. Hän on Jeesus Kristus ja hän rakastaa vajavaisia, syntiä tekeviä ihmisiä. Ja mun elämässäkin tuli semmoinen piste, että jouduin tekemään inventaariota sitten, että hyvänen aika, että mitä on elämässäni saanut aikaa. Ja
totesin, että en ole saanut muuta aikaa kuin tuhoa ympärilläni. Ja mietin tällä tavalla, kun Herra alkoi kutsumaan minua pelastukseen ja kehotti minua, että mun pitäisi kääntyä tieltäni. Niin mun ajatus oli tällä tavalla, että mitä saan tilalle? Ja se oli mun kysymys Herralle, että mitä saan tilalle, jos käännyn tieltäni? Ja Herra sanoi mulle tällä tavalla, että saat iankaikkisen elämän. Ja Raamattu sanoo toisaalla, että synnin palkka on kuolema, mutta Jumalan armolahja on iankaikkinen elämä Kristuksessa Jeesuksessa meidän Herrassamme. Ja otin vastaan 2006 vuonna iankaikkisen elämän. Ja kompuroin muutaman vuoden eteenpäin uskossani ja sitten 2009 vuonna pääsin oikeasti kunnolla liikkeelle. Ja Raamatussa puhutaan tällä tavalla, että jos me tahallaan teemme syntiä ja tällä tavalla ollaan päästy totuuden tuntoon, niin on lähes mahdotonta uudistaa meitä parannukseen. Ja minustakin sanottiin tällä tavalla, että sä oot toivoton tapaus. Mutta tässä kertomuksessa, mitä luin Raamatusta, tästä rikkaasta nuorukaisesta, Jeesus kertoo nuorukaiselle. Nuorukaisella on paljon omaisuutta ja Jeesus vastaa hänelle, kun hän kysyy, että mitä hänen täytyy tehdä, että hän pelastuisi. Niin Jeesus näkee, että nuorukainen halusi olla vähän nokkela, niin Jeesus vastaa samalla tavalla, että mene ja myy kaikki, mitä sulla on ja jakele köyhille. Niin meilläkin on jokaisella, väitän tällä tavalla, sellaisia niin sanottuja aarteita, periaatteita, mistä me ei haluta luopua, vaikka me tiedettäisiin, että Jumalan edessä me joudutaan niistä luopumaan vääristä periaatteista. Mullakin olin ollut vähän aikaa uskossa semmoisia periaatteita tuolla sydämessä, mistä halusin pitää kynsiä hampain kiinni, mutta Jumala laittoi mut sellaiselle paikalle, että mun piti laskea niitä periaatteita, että olenko niin miehekäs mies, että menen omine mitättömine periaatteineni niin helvettiin, vai teenkö niin kuin Jumala haluaa mun tekevän. Ja muutama päivä kipuilun jälkeen päätin, että kokeilen, mitä tarkoittaako Jeesus pyytää, että antakaa itsenne eläväksi uhriksi hänelle. Ja luovuin niistä omista siihen asti kynsin hampain kiinni pitämistäni periaatteista. Ja annoin Jeesukselle mahdollisuuden, että muuta mun sydämeni, muuta mun sisimpäni. Ja Jeesus lähti työstämään mun sisintä samalla tavalla kuin maanviljelijä muokkaa peltoa, niin Jeesus muokkasi mun sydäntä. Ja päihteet on jäänyt ja ei ole tullut uusia rikoksia, että olisi saanut vankilatuomioita sen jälkeen. Ja 2009 kävin lusimassa vielä yhden vanhan tuomioon, 2010 pääsin koevapauteen. Ja niin kuin sanoin, että minustakin sanottiin, että tuo on toivoton tapaus. Mutta katsotaan tätä kertomusta vielä, niin sanotaan näin, että Jeesus puhuu tällä tavalla, kun tämä rikas nuorukainen tuli murheelliseksi, kun Jeesus kehottaa, että mene ja myy kaikki ja jakele köyhille. Eli heitän tällaisen vertauksen tästä jakeesta, että Jeesus haluaa sinulle sanoa, että luovu kaikesta, mikä on semmoista niin sanottua aarretta, omaisuutta, ja anna Jeesukselle sydämesi. Ja Jeesus sanoo vielä, opetuslapset ihmettelee, että kun Jeesus kertoo sitten, että heille, että he kysyy, kuka voi pelastua. He sanoo, Jeesus kertoo tällä tavalla, että vielä minä sanon teille, että helpompi on kamelin mennä neulan silmän läpi kuin rikkaan päästä Jumalan valtakuntaan. Eli Jeesus vähän liioittelee ja vertaa tällä tavalla, että helpompi on kamelin mennä neulan silmän läpi. Ajatelkaa, neulan silmä, se pikkuinen reikä, että helpompi on kamelin mennä neulan silmän läpi kuin rikkaan pelastua. Että jos ajatellaan uskomatonta ihmistä, uskovaakin, että me voidaan olla omasta mielestämme niin rikkaita, että me ollaan valmiita luopumaan koko elämästämme Jeesuksen tähden, Jeesukselle. Ja opetuslapset hämmästyy, että kuka voi pelastua sitten. Niin Jeesus vastaa tällä tavalla, että ihmisille se on mahdotonta, mutta Jumalalle on kaikki mahdollista. Ajatelkaa, teot ei pelasta meitä. Apostolien teoissa sanotaan, vanginvartija kysyy Pietarilta,
ja Siilakselta, anteeksi, Paavolilta ja Siilakselta, että miten hän voi pelastua, mitä hänen täytyy tehdä, että hän voi pelastua. Jos sulle tulee tänään kysymys, että mitä mun täytyy tehdä, että mä pelastun, että minä saan pelastuksen. Täytyykö mun antaa omaisuuteni naapurille? Täytyykö mun antaa vaatteeni naapurille? Täytyykö mun lähteä tekemään töitä jonnekin? Täytyykö mun mennä ja lakasta katuja? Ei täydy. Sun täytyy ainoastaan uskoa Herraan Jeesukseen, niin sinä pelastut. Ja niin kuin sanoin, niin Jeesus on vapauttanut minut päihteistä ja kaikista semmoisista vääristä syntitottumuksista, syntitavoista, ja kohtaan ihmisiä, kerron siitä, että elämä voi muuttua. Ja tässäkin haluan jokaiselle sanoa, joka et vielä tunne Jeesusta, että anna Jeesukselle mahdollisuus. Hän antaa sulle tulevaisuuden ja toivon. Hän on kutsunut sinut vapauteen, ei vankeuteen. Ja täällä on paljon ihmisiä, jos sulle tulee kysymyksiä, ketkä varmasti pyrkivät vastaamaan sulle parhaansa mukaan. Ja me voidaan, jos haluat, että rukoilla sun puolesta. Ja ei niin rikki näistä ihmistä, niin syntistä ihmistä ole, ettei Jeesus voisi auttaa, ettei Jeesus haluaisi auttaa. Jeesus ei tullut terveitä varten. Hän ei tullut vanhurskaita varten. Hän tuli syntisiä sairaita varten. Ja sanotaan näin, että jokainen meistä, kun tapahtui syntiin lankeemus, joutui eroon Jeesuksesta, anteeksi, Jumalasta. Ja Jumala antoi yhteyden häneen sillä tavalla, että hän lähetti, niin kuin olen sanonut ja toistan jälleen, hän lähetti oman poikansa maailmaan. Ei tuomitsemaan, vaan pelastamaan. Ja Jeesus tuli kutomaan sen Jumalan kuvan sinussa rikki ehjäksi, minkä synti on saanut rikkoa. Herra on se, joka parantaa, pelastaa ja täyttää pyhällä hengellä. Kokeile Jeesusta. Tässä lyhyesti mun terveiset. Olkaa siunattu. No niin, kiitos. Siinä oli Jumalan sana mukana ja se on ihan hyvä, että Jumalan sana ei tyhjennä palaa ja se on hyvä asia. No niin, voi ottaa rauhaa nyt. Joo. Tähän tulee Valde soittaa yhden kappaleen sitten tähän perään ja rukoillaan, että Jumala lähettäisi nuo sadepilvet pois, vaikka onhan tämä ollut kuuma kesä. Välillä virkistää kyllä, kun saadaan pientä sadetta, ei se meitä syö. Tavoittelee pieni ihminen, kärsivän ihmisen luokse, saapui Jeesus tänne päälle maan. Hän koputtaa sun sisimmän oveen, hän ei aukaise vaan pyytää avallaan. Tänään sua kutsumme rauhaa, synti sovitaan, voi poika Jumalaan. Voi Herra arvotta, kiitämme tänään, sydämessäin on usko Jeesukseen. Kukaan tiedä, ei hetkeä aikaa, milloin vaihdetaan me vuosi viimeinen. Kaikella aikansa on, alla tämän nauringon. Aika on itkeä nauhaa, aika vihata ja rakastaa. Rikkautta kultaakin kaipaa, ja tavoittele pieni ihminen, kärsivän ihmisen luokse. Saapui Jeesus tänne päälle maan. Kohtuttaa sun sisimpäs oveen, hän ei aukaise vaan pyytää avaamaan. Tänään sua kutsumme rauhaa, synti sovittaa, voi poika Jumalaan. Voi Herra arvosta, kiitämme tänään, sydämessäin on usko Jeesukseen. Kukaan tiedä, ei hetkeä aikaa, milloin vaihdetaan me vuosi viimeinen. Milloin vaihdetaan me kuukaus viimeinen, milloin vaihdetaan viikko viimeinen.
päivä viimeinen, milloin vaihdetaan hetki viimeinen. No niin, kiitos Valde ja Unnarille. Tämä on hienoa. Musiikkia joka junaa, mutta se on tärkeää, että saadaan se tuolta Jumalalta ne sanat ja sävelet. Odotetaan Lauria sitten sieltä ja Antti Sainio tulee yhdessä sitten jossain vaiheessa Laurin kanssa tänne. Että Antti on semmoinen grand old man, hän tänään on taas mukana, tuo Antti Sainio. Hän on tehnyt vuosia Jumalan valtakunnan työtä vankien hyväksi. Ja hieno homma, että pääsi sitten tuonne presidentin Limmanankin itsenäisyyspäivän vastaanotolle. Hyvät valtiovaltakin huomioon, joskus ne hengellisiä asioita, eikä aina pilkka, vaan on niin kuin ymmärtää sen hyvyyden, minkä Jumala antaa. Onko Liisiä? Ei ole paikalla. Ja silloin mä pyydän sitten, jos ei löydy, niin Tero Taavila, ole hyvä. Ja... Joo, rauhaa kaikille ja tervetuloa minunkin puolesta tänne kaikkia. Tuossa tuli tämmönen raamatun paikka alussa mieleen, kun Järvinen puhui alustuspuheen, niin mitä meidän kaikkien täälläkin pitää muistaa ja tehdään sitä ja ollaan. Veljet, jos joku tavataan jostakin rikkomuksesta, niin ojentakaa te hengelliset häntä sävyisyyden hengessä. Ja ole varuillasi, ette sinäkin joutuisi kiusaukseen. Joo, mä oon Tero ja lyhykäisyydessä omasta elämästäni todistan sen, mitä tässä todistettavaa on. Ja mun elämä alkoi menemään alamäkeen oikeastaan jo heti syntymän jälkeen ja kasvoin ihan työssäkäyvässä perheessä, adoptioperheessä ja semmoinen tasapainoinen perhe-elämä oli, mutta sitten alkoi ala-aste iässä menemään jo toisella luokalla vai kolmannella asiat aivan päälaelleen ja ei enää kukaan mahtanut oikein opettajat mitään ja siirreltiin koulusta kouluun ja tuli päihteet. Alettiin kolmannella luokalla valmistamaan vaappuhuistimia puutyötunnilla, niin puutyöopettaja ihmetteli, että kun vaappulakkaa menee niin paljon ja hukkuu, niin me impattiin ne vaappulakat kolmannella luokalla. Sitten sairaalakoulut ja kaikki läpi käytiin ja mikä ei auttanut, siirryttiin koulukotiin. Ja moni täälläkin tietää sen, että koulukotihan on vankila esikartano. Ja alkoi se koulukotimaailma ja rikokset rupesi tulemaan siinä samalla mukaan. Ja meni koko elämältä niin kuin tahto pois täysin. Ja vaikkei sitä siinä vaiheessa itse tiedostanut edes ollenkaan itselleen. Ja päihteet tuli voimakkaammin. Ja alkoholi ja pillerit vaihtu kovempiin huumeisiin ja rikokset vaihtu törkeämpiin ja näpistelystä suurempiin. Ja viimeisellä kerralla sitten, kun alkoi koulukotikin kyllästymään, niin minut laitettiin 15-vuotiaana Mikkeliin mielisairaalaan aikuisten suljetulle osastolle. Enkä peruste tiedä vielä tänä päivänäkään. Ainoa peruste varmaan siihen oli se, että johonkin piti saada, kun ei koulukotikaan enää jaksanut pitää ja olla. Sitten alkoi vankilaelämä. Sieltä karkureissut taas ja ensimmäisen kerran vankilaa. Ja se alkoi tuntumaan mukavalle ja hienolle ja alkoi laitostumaan siihen ja mikä ei edelleen kiinnostanut. Ja sitten 2002 vuonna tapahtui, että tapasin silloisen naisen, vanhemman poikani äidin. Ja hän sanoi mulle sitten, että nyt se on sitten sellainen homma, että sinä valitset joko hänet tai nuo huumeet ja rikokset. Ja
huumeet jäi siihen. Ja sen jälkeen ei ole tullut huumekokeiluja. Monta muuta törttöilykokeilua on tullut ja alkoholi alkoi näyttelemään vielä enemmän siinä osuutta asiaa. Ja kaikki näytti olevan niin hyvin ja hienosti. Rupesin pääsemään töihin, olin työelämässä, autot, oma kotitalo. Kaikki oli niin onnellista. Mutta mikä se sitten se onni on, kun siellä se oli niin rauhatonta se koko elämä. Sitten työt alkoi kärsimään alkoholin käytön takia. Alkoi olemaan rokulipäiviä, alkoi tulla harhahommia töissä, vahinkoja jopa, kun töissä oli alkoholin vaikutuksen alaisena, ja sitä piti aivan normaalina. Normaalina, että aamu aloitetaan silleen, että ollaan kurun salessa, anteeksi Sivassa, kello 9, kun alkaa oluen myynti, ja siitä jatketaan Ylöjärvelle matkaa, ja sillä matkalla juo aamupalaksi kasipäivä, ja palkka juoksi, rahallinen palkka. No, sitten tuli ero tästä avioliitosta, tai avoliitosta, ei oltu avioliitossa siis, ja sitten alkoi uusi alamäki, maallinen alamäki siinä, että alkoi taas kaikki häviämään, autot meni, talot meni, ja jäi, eikä taas ollut millään mitään merkitystä, työpaikat meni, ja itselle selitteli ja valehteli, että kun se on työnantajan vika, ja kun se on sen vika ja tän ja ton vika. Ja ensimmäisen kosketuksen varmaan oikein niin kuin väkevästi silloin tiedostamatta sitä sain Jumalaan siinä, että olin niin epätoivoisessa tilanteessa kankaan päässä asuessa ja olin laittanut ketjuilla painot nilkkoihin ja sen pääsin sitten semmoiselle autosillalle, mikä ylitti joen ja pääsin autosta ulos ja olin hyppäämässä sieltä sillan kaiteelta alas, niin juuri sattui poliisit silloin paikalle. Jälkeenpäin mä oon ajatellut kyllä sen asian niin, että Jumala siihen puuttui, ei poliisi siihen tilanteeseen. Minuutti myöhemmin niin ei olisi minua enää ollut tässä maan päällä, mutta en olisi ollut myös taivaan kodissakaan, koska olisin joutunut helvettiin. Raamattukin sanoo meille, että meillä on kaksi vaihtoehtoa meidän elämässä. Kaksi paikkaa. Ja kyllä minä niistä valitsen sen toisen. Sitten siitä muutin seuraavaan osoitteeseen. Ja elämä jatkui taas aivan sekaavana. Ja muutin sellaisen pieneen omakotitaloon, mistä paistui päiväkin läpi. Ja siellä ei voinut todellakaan talvella olla. Ja oli uskova aikaisempi työantaja. Ja hän soitti minulle sitten päivää kahta ennen joulua ja pyyti, että hän voisi tulla tuomaan ruokaa. Ja mulla oli todellakin ruokapula ja nälkä. Ja hän tuli sinne ja rukoiltiin siinä ja hän rukoili minun puolesta. Ja seuraavana aamuna päätin, että täältä on pakko lähteä. Jouluaatto aamuna ja rupesin selailemaan asuntoja ja osoitteita ja sitten kun piti katsoa kuitenkin se halvin mahdollinen, ei ollut rahaa maksella vakuusvuokria eikä muita ja sellainen löytyi Jämsästä ja en tiedä minkä takia mä sinne Jämsäänkään silloin menin, ei mulla ollut sielläkään mitään siteitä, muutamia tuttavia, ei ollut töitä eikä mitään, mutta tiet johti silloin Jämsään, missä asun tälläkin hetkellä. Ja 2015 äitienpäivänä täytyin oikein täydellisesti pyhällä hengellä. Voi sanoa, että päästä varpaisi, että niin kuin olen aikaisemminkin todistanut, niin jos mä tuolla autotiellä olisin kävellyt silloin, kun sain sen pyhän hengen täyteyden oikein niin kuin voitelun, niin mä olisin varmasti tuolla autojen alla, auton renkaiden alla ja näitä voiteluitakin on monenmoisia, on psyykkisiä voiteluita ja on täysin sitten pyhän hengen voiteluita. Ja siinä täytyykin olla monen ihmisen tarkkana ja jopa itsekin seurata koko ajan. En minäkään ole täydellinen, Kristus on täydellinen ja Kristus elää minussa.
siitä meni hetki aikaa. Tein vapaaehtoistyönä sellaista ruokajakohommaa ja tuttava soitti sitten, että hänellä olisi yksi ihminen, joka kaipaisi ruokaa, että on lapsia ja ei ole rahaa ja on nälkä ja mulla oli kauhea kuume vielä ja mä ajattelin, että no pakko se on sitten varmaan mennä ja lähdin sitten siihen osoitteeseen, laitoin muistaakseni tekstiviestiä siihen, kun tämä tuttava antoi puhelinnumeron ja tekstiviesti, että mihin tuua ja mitä ja mitenkä ja mutta se onkin kenelle vei ruokaa, niin se onkin tänä päivänä minun aviovaimo. Että näin se Jumala johdattaa. Ja sen haluan tässä vielä lyhyesti sanoa kaikille. En halua mitään pitkää todistusta, päivämääriä, enkä muita puhua. Oma elämäni uskossa on horjahellut monta kertaa. Mutta antakaa elämä Jeesukselle, se ei maksa mitään. Huumeet maksaa, alkoholi maksaa ja moni muukin maksaa. Ja se, että antaa elämänsä Jeesukselle, se ei maksa penniäkään, se ei maksa yhtään mitään. Antakaa naapurin nauraa, Jumala ei naura teille. Antakaa ihmisten sormella osoittaa. Antakaa mitä vaan tehdä, mutta antakaa elämänne Jeesukselle, kokeilkaa sitä tietä. Mutta älkää luulko, että teistä tulee täydellisiä ja hyviä silloin. Omassa elämässäni ainakin vaikeudet tuntui alkavan vasta siitä, mutta kun ne ei ole vaikeuksia. Vaan Jumala koettelee meitä. Jumala laittaa meille portteja kiinni välille ja ne tuntuu ikäviltä, että miksi nyt näin pääs käymään, miksi jouduin tällaiseen paikkaan, miksi tällaiseen tilanteeseen. Mutta kun pyörähtää ympäri ja kattelee ympärilleen, niin äkkiä huomaakin, että Jumalalla oli aivan toisenlainen tarkoitus tällekin asialle, mitä minä itse ajattelin. Mullekin kävi sellainen tarkoitus vielä tässä loppuun, haluan sen sanoa, että 2013 vanhoja asioita yhteiskunnalle oli sovitettava. Ja itse venyttelin ja vanuttelin, oli mahdollisuus, sain yhdyskuntapalvelumahdollisuuden, sain valvontarangaistusmahdollisuuden. Itse venyttelin sitäkin siinä ja no, nyt keväällä jouduinkin sitten lusimaan ne kaikki. Kaikki 2 kuukautta. Ja silloin ajattelin myös, että tämähän on niin kuin, että mistä tämä on kotoisin tämä homma. Että kaikki niin kuin on nyt, että ei tämä näin voi mennä. Mutta siinäkin tilanteessa, kun pyörähti ympäri, niin se vankeusaika, se antoi minulle. Se antoi paljon enemmän. Uskoelämä oli semmoiseen vauhtiin ja hösötykseen ja pösötykseen menossa. Ja epävarmuutta. Ja siellä sanoinkin yhdelle vankivelille, että meillä kaikilla pitäisi olla oma selli, mihin meidät teljetään silloin, kun meidän oma vauhti alkaa olla liian kova. Olkaa siunatut. No niin, kiitos Terolle. Tulit sieltä kaukaa tänään perhun kyydissä ja hieno homma. Olisiko se Liisin aika? No niin, mennään eteenpäin. Liisi on kanssa mukana ollut tuolla Lahdessa todistelemassa ja osa teistä hänet jo tunteekin tuolla, kun on ollut YouTubesta ja muualla nähnyt. Ja Liisikin on täällä joskus, en mä nyt sano, voiko täällä asua, mutta ainakin viettää aikaa asunnottomana ja olla. Ja no mitä sitten, aika rankka elämä sullakin. Mutta Jumalan armo ja Jumalan rakkaus kosketti sua, niin kohtalo kääntyi, eikö? Häh? Oletko ollut onnellinen nyt tänään? Ootko? Olen minä onnellisempi kuin, että mä tuolla kaivelisin taskusta rahaa, että riittääkö mulla rahat sukupiittiin, kun on niin hirveä olo ja kädet vapisee ja on kauhea olo, että tarvitsisi saada helpotusta. Jeesus on, mun nimi on Lissu ja mä oon 36-vuotias nainen ja mua on elämä kuljettanut sellaisia, voisiko sanoa niin kuin pimeyden teitä, mitä ei itsekään jälkeenpäin meinaa käsittää, että minkälaisen tien sitä on kulkenut. Koska Herra Jeesuksen armo on ollut niin mahtava ja voimakas, että se on koskettanut mut ihan perinpohjin sydämme juuria myöten ja alkanut muuttaa toisenlaiseksi ihmiseksi kokonaan. Mä oon sellaisesta perheestä, jossa ei ole Jeesusta tunnettu ja isä oli väkivaltainen alkoholisti. Ja äitistäkin tuli sittemmin samanlainen ja
meillä oli tosi sellaista hektinen lapsuus, että paljon vastuuta pienellä lapsella ja ei saanut elää lapsuuttansa niin kuin lapsen kuuluu. Ja sitten tulin semmoiseksi levottomaksi tytöksi, joka löysi itsensä ongelmista joka paikassa. Ja siitä sitten pikkuhiljaa alkoi tie alkoholin ja LSD:n pariin. Ja mä uskon ennen sellaisiin samaniin juttuihin ja kaikkiin semmoisiin suomalaisiin luonnonuskontoihin. Mä luulin, että Jumala asuu metsässä tai jossain puissa tai jossain muissa sienissä. Mutta mä kokeilin niitä läpi ja se vei mut vaan syvemmälle pimeyteen. Mä luulin saavani lohtua sellaisesta, joka vei mua koko ajan enemmän ahdistukseen ja huonoa oloa. Ja mä rupesin sitä huonoa oloa sitten päihteillä ottamaan pois. Ja 21-vuotiaana aloin ihan säännöllisesti käyttää ja käytin suonen sisäisesti. Ja menetin asunnot ja asuntolapaikat ja kaikki mahdolliset. Mut sitten kun Jeesus sai puuttua mun elämään, kun menin miesten kokoukseen, kristilliseen miesten kokoukseen, jossa oli kaikille avoin kokous. Ja mä olin ihan kaikki oli mennyt asuntolapaikka, taas koko omaisuus. Ja mä olin ihan loppu ja puhki kaikkeen, kaikki ihmisiä, kaikki mitä tapahtui ympärillä. Kaikki halusi jotain ja se oli tosi rasittavaa ja missään ei saanut olla rauhassa. Sitten mä ajattelin, mulla ei mitään menetettävää, että jospa Jeesus auttaisi. Ja todellakin halleluja, Jeesus tuli mun elämään. Ja sinä iltana, kun mä otin Jeesuksen sydämeen, niin mä sain hirveät painajaiset pois kokonaan mun päästäni, jotka hallitsi ja antoi hirveätä ahdistus- ja pelkotiloja elämää. Niin ne lähti ja mä tajusin, että eikä Jeesus, että sä oot totta, että sä et olekaan mikään joukkohypnoosi, etkä sellaisten turhan tärkeiden ihmisten oman egon tavoittelu tavara tai asia, vaan sä oot Jeesus oikeasti armollinen elävä Jumala ja sä voit oikeasti katkoa kahleet, kaikki ahdistus, masennus, kaikki päihteet ja tupakat ja kaikki on jäänyt tällä tiellä, tällä Jeesus-tiellä. Ja mä niin toivoisin, että jokainen teistä, joka tuntee tyhjyyttä sydämessään, elämässään, toimissa ja kaikessa, niin puhuttaisi Jeesusta sinä hetkenä avuksi, niin Jeesus voi tulla sinun elämääsi ja täyttää tämän tyhjyyden ja alkaa muuttamaan sitä. Ja se voima, joka mun elämässä on ollut, se on ollut täysin armo, koska sitä ei voi ansaita. Jumala rakastaa meitä kaikkia. Ja Jumala, Jeesus, Isä, Poika ja Pyhä Henki on Jumala. Ja armonsa kautta hän meitä jokaista kuulee ja pystyy vapauttamaan. Ja mulla on paljon vaikeuksia kuitenkin, vaikka mun elämä on muuttunut. Musta ei ole silti tullut mikään sellainen niin kuin ihminen, jolle ei tulisi enää ikinä vaikeuksia. Ei, vaan mä Jeesuksen voimasta, armosta on saanut voimaa päästä niiden vaikeuksien yli. Ja on saanut voimaa kohdata menneet asiat elämässä ja kulkea eteenpäin. Ja mä voin sanoa sinullekin, että se tie varmasti kantaa, kun sä pysyt Jeesuksessa, Kristuksessa ja Jumalan sanassa. Kiitos, että kuuntelitte. Aamen. No niin, kiitos Herralle ja kiitos Liisille. Katsotaan, miten Jumalan Pyhä Henki johtaa. Hengelliset tapahtumat menee niin, että Jeesus näitä johtaa ja nämä ihmispaperit voi laittaa roskiin. Tai Jumalan hengen johdattaa. Kun maahan on nyt löytö, kuinka voisin mä löytää tien, en viittojakaan nää. Nyt maailmalta valmis kotiin oisin, sä vihdoin ja ainiaksi jää. Kuin kaivaisin sä jätät mua nyt jälleen, kuin kaivaisin taas päälle vuoren sen. Elää voin, kun kanssasi näin kuljen, taivaisiin.
niin sun vierelläs mä kuin taivaisin sun vierelläs mä Mahtava kappale. No niin, minä olen Antti Sainio ja olen iloinen, että minuskin on kutsuttu tähän juhlaan mukaan. Tämä on tosissaan juhla. Varne kuulla sana teko paheba, grangano tsevi palo heba. Muistakaa myöskin romani ystävät, teidätkin on huomattu. No niin, minä olen täyttänyt nyt yhden vuoden ja olen melko avuton monella tavalla, mutta Herrassa minä olen ollut voimissani 55 vuotta. 55 vuotta olen käynyt eri vankiloissa. Joku sanoo, että on kiertänyt vankiloita. Minä en ole vankiloita kiertänyt enää, vaan käynyt sisällä. Julistanut elämää ja kiitos Herralle, että Jumalan sana ei ole tyhjänä palannut, vaan on tullut hedelmää. Tämä on hyvin tuttu paikka, tämä Helsinki muuten, kun minä tulin tänne Pelson suolta 7 vuoden vankeusajan jälkeen. Olin koditon, rahaton, vaatteeton. Ja Sadopek juoksi silloin maratonia täällä. 52. Ja silloin aloitin minäkin tämän kurjan elämäni, joka johti siihen, että sielun vihollinen yllytti minua, että tapa itsesi, kun ne mitä muu. Omaiset olivat kaikki hyljänneet. Ja niin minä menin tuonne Espoon puolelle. Varastin vielä jostakin louhimusta dynamiittia ja sähkönalli. Ja räjäytin itseni. Mutta minä en jäänyt sille. Minä heräsin täällä Helsingissä sairaalan ruumishuoneessa, josta minut sitten kannettiin johonkin ja neulottiin tämä oikea puoli umpeen. Ja siitä alkoi sellainen elämä, jota en olisi koskaan uskonut, että tähän pääsen. Kuitenkin kun kävelin kodittomana silloin tuolla Kalevan kadulla, niin minä kuulin haitarin soittoa ja laulua. Ja minut vietiin sinne sisälle. Siellä oli katulähetyskokous. Ja minä kuuntelin ja Jumalan henki sanoi, että nyt Antti, tämä on sinun hetkesi. Ja minä kävelin sinne alttarille ja ei sitä saarnaaja kysynyt, että mitä mä oon tehnyt, vaan hän julisti minulle kaikki synnit anteeksi. Ja kiitos Jumalalle, että vaikka olen pahoja tehnytkin ja joskus poikennutkin, mutta 55 vuotta olen kulkenut näissä eri vankiloissa Hangosta Petsamoon, voi sanoa sillä tavalla. Ja iloitsen jokaisesta sielusta, jonka Jumalan siemen on idätettynyt ja kasvattanut. Ja kaikille sanon, että niin kuin moni sanoo, että mitä, olkoon siellä, kun itse se on sinne laittanut. Minut oli koti hylännyt. Minä olen talon poika tuolta Laitilasta, mutta minua nolotti niin paljon, että en mennyt kotiin. Ja niin sitten siinä Arvin von Martenssin katulähetyskokouksessa minulle annettiin uusi sydän. Samana iltana minut vietiin sinne jonnekin ja
seuraavana päivänä mulla oli uudet vaatteet, puhtaat ja kaikin puolin minut oli siivottu. Mutta ennen kaikkea minut oli Jeesus siivonnut sisäpuolelta. Aamen. Kiitos. Jumalan sana ei tyhjänä palaa ja sen takia jatketaan tätä työtä. Minä olen 91-vuotias nyt, mutta kyllä minä vielä vaan yritän olla mukana, jos vaan minut huolitaan. Aamen. Älä Antti lähde vielä mihinkään. Miten se tuolla kun mä oon ollut nyt 17 vuotta yhteen minä vankilassa ja kaverit aina valittaa tuosta ruuasta, niin kerropa millaiset ruuat oli 44 Keravalla. Silloin oli nälkä. Se oli semmoinen aika. Ruoka oli, että juuri ja juuri hengissä pysyttiin ja työtä piti tehdä kuitenkin kovasti. Se oli kurivankila kerta kaikkiaan. Paljon on muuttunut vankilaelämä siitä nähden. Varmasti, että mulla on kokemuksia aina vuodelta 82 ja en voi edes kuvitella niitä sota-ajan juttuja, mutta tää on jännä homma, että tämä Antti saattoi olla ratkaisevassa roolissa siinä munkin pelastumisessa, koska tästä on nyt 11 vuotta, kun Antti täytti 80 ja hän tuli Riihimäkeen pitämään hengellistä tilaisuutta Hottisen kanssa, missä se Hottinen pyörii tuolla. Ja mä katselin sieltä takarivistä, että mitä nuo ukot selittää ja 80 täyttää, sinä päivänä tulee tänne, että jos mä täytän 80, niin mä kyllä mihinkään vankilaan meitä juhlistamaan. Ja niin vaan kävi, että siitä lähti semmoinen nälkä näihin asioihin ja aloin tutkimaan näitä hengellisiä juttuja sillä tavalla, että hakeudun Raamattupiiriin ja sitten aina kyttäsin, että milloin Hottisen ja Sainion vuoro enkä sen kirkkoon. Ja niin vaan kävi sitten sinä syksynä marraskuussa. Se oli se sama marraskuu, kun oli Jokelan kouluampuminen ja Kimi Räikkönen voitti sen ainoan maailmanmestaruutensa. Ja tähän väliin on pakko sanoa, että Timo Jutila on kaksinkertainen maailmanmestari. Niin tulin uskoon eräänä keskiviikkoiltana yksin sellissä. Ja niin kuin Anttikin tuossa sanoi, niin se on suurin ihme maailmassa ja parasta, mitä ihmiselle voisi tapahtua, että pelastuu kirjaimellisesti helvetin tuulelta, koska ei ole kuin yksi nimi annettu, minkä alla tuhon välttää, se on Jeesus. Tätä on saarnattu 2000 vuotta ja tämä on niin kliseinen juttu, mutta tämä on täysin totta. Ja multa aina kysytään usein tuolla vankilassakin, että miksi just toi kristinusko tai toi sun juttu, mutta ei tämä ole mikään Johanssonilaten uskonto, tämän on perustanut Jeesus. Ja kaikista muista maailmanuskonnoista poiketen, niin tässä on selkeä luoja, poika, joka vapahtaa, ja Jumala on hänet todistajaksi herättänyt kuolleista. Tämä on ihan fakta juttu, siinä on satoja silminnäkijöitä. Ja sitten kun sanotaan, että ei mukaan todisteita koko Jeesuksesta, niin mulla on lääkärin todistus siitä. Ainakin mun Raamatussa on Luukkaan evankeliumi, ja Luukas oli ammatiltaan lääkäri. Mä ihmettelen sitä, kun mä oon pitänyt itteeni fiksuna miehenä, että miten mulla kesti 42 vuotta täytä totuus, kun kuitenkin äitivainaja uskovat isovanhemmat mulle sitten pienenä jo tyrkytti. Mutta aika on paha, niin kuin Raamatussakin sanotaan, että se sielunvihollinen syöttää kaikkea just tämmöistä. Sitähän maailmallisesti ihmiset tavoittelee rahaa, valtaa, mitä milloinkin. Ja sitten sitä, tämä Jumala kaipuu on meillä kaikilla ihmisillä yhteinen kulttuurista ja maantieteellisistä seikoista huolimatta, että on se Jumala kaipuu. Jokaisella ihmisellä on sydämessä Jeesuksen mentävä reikä. Eikä sitä voi täyttää kuin Jeesus. Se tietää siitä, kun sen täyttää Jeesuksella, niin tulee sellainen yliluonnollinen rauha ja asiat vaan rupeaa järjestymään. Ei ehkä maalliset asiat, mutta hengelliset. Nukkuu paremmin. Mulla oli semmoinen konkreettinen esimerkki siitä, että jotain on muuttunut, kun mulla on ollut näitä henkirikoksia tosiaan 3 tuossa menneisyydessä ja ne tuli mun uniin ne teot. Aina
muutamia kertoja jopa viikossa ja mä näin kauheat painajaisia niistä ja muuta, mutta sen illan jälkeen, kun mä annan elämäni Jeesukselle ja tein parannuksen, niin mä en ole kertaakaan nähnyt näistä jutuista minkäänlaista unta. Se oli ensimmäinen merkki siitä, että jotain on muuttunut. Mä olin aikaisemmin tosi väkivaltainen, mä nuorena harrastin nyrkkeilyä ja sitten käytin niitä huonoja nyrkkeilytaitoja sitten tuolla vankilan kongellakin, mutta sen näkee, kun mä tulin vajaa 11 vuotta uskoon, mä en ole lyönyt ketään, enkä ajatellut lyödä tästä eteenpäinkään, että ei normaali ihmisen tarvitse ketään lyödä. Jos voimaa tarvitaan, niin 112, sieltä tulee. Kyllä parasta, mitä ihminen voi tehdä, ja se ei ole kova jätkä, kun täällä näitä katuja kiertää kassikädessä ja myy kamaa ja kantaa asettavaa, se, joka nöyrtyy Jumalan väkevän käden alle. Sen parempaa temppua ja kovempaa juttua ei ole. Niin kuin Raamattu sanoo, että kuka voi olla meitä vastaan, kun Jumala on meidän puolella. Ja uskon päämäärä on sielujen pelastus. Siihen tämä kaikki perustuu. Ei ole vaan se, mikä näkyy ja mitä tässä eletään, vaan tämän elämän jälki alkaa ikuisuus. Ja sitä olisi syytä miettiä, että missä se halutaan viettää. Näin. Ja sanotaan vielä Antista sen verran, että Antilla oli tuossa muutama vuosi sitten muistaakseni kirja noita muistiinpanoja, niin hän on yli 2000 vankia johtanut uskontielle tässä 50 vuoden aikana. Ja en tiedä moniko on pysynyt, mutta se on aikamoinen määrä. Ja työ jatkuu. En minä yksin, vaan tämä vankilan lähetystouhu on tehnyt tämän ja Jeesus on auttanut. Niin kyllä, siis Pyhän Hengen voimallahan nämä tapahtuu. Me ollaan vaan kanavia. Aamen. Kiitos. Aamen. Kiersit sit. Okei, kiitos veljet. Jatketaan tästä eteenpäin. Otetaan vähän musiikkia sieltä. Ja olisiko Jussilla kappale vai oletko valmistautunut? Missä Jussi on? Jussi Ojoisilta lomilla tänään. Ja kiva kun pääsi. Täällä on Lauri lomalla tuolta Naarajärveltä. Että kyllä täällä ennenkin varmaan pidettiin lomia tässä Vaasiksella. Nyt ollaan vähän toisella asioilla. Rakas Jeesus, ristisi juuren, minä laskeudun polville ja luotan sinun voimasi suuren, josta syntyä saa uudelleen. En omin voimin mä maailmassa koskaan rauhaa löytänyt. Armossasi valtavassa ole en enää särkynyt. Ja minä ihmettelen rakkauttas, ihmettelen tätä elämää. Ja tunnen joskus kätesi Herra, kuinka päätän ja se silittää. Ja minä kuljen vaikka pimeässä, käsi kädessä Jumalan. Mieluummin kun omin voimin valoissa maailmaan. Ja minä seuraan jälkiä Herra, joskus sarjuviin askeliin. Tiedän sun kassasi kerran, löydän kotiin takaisin. Ei ole väliä, mistä tulet, kaikki armosta pelastuu. Jopa julmat murhaajan kädet nyrkistä avautuu. Ja sinä avaat myös sydänten kahle, mielet kovat herkäksi teet. Saat kuivaan puuhun vihreät lehdet versomaan uudelleen. Ja minä rukoilen sinua, Herra, viestää ristillä
roikuvan. Ota vastaan, kun viimeisen kerran silmäni käyn sulkemaan. Ja minä kuljen vaikka pimeässä, käsi kädessä Jumalan. Mieluummin kun omin voin valoissa maailmaa. Ja minä seuraan jälkiä Herra, joskus sorjuviin askeliin. Mutta tiedän sun kanssasi kerran, löydän kotiin takaisin. Ja minä kuljen vaikka pimeässä, käsi kädessä Jumalan. Mieluummin kun omin voin valoissa maailmaa. Ja minä seuraan jälkiä Herra, joskus torjuviin askeliin. Mutta tiedän sun kanssasi kerran, löydän kotiin takaisin. Löydän kotiin takaisin. Kiitos. On ne hienoja lauluja, ei voi muuta sanoa, että Jumala on armottanut sua tuolla musiikin lahjalla, ja se on kyllä hieno asia. Joo, itsekin on tullut uskoon näistä syvissä vesissä, ja nämäkin oli mulle tuttuja seutuja aikanaan, kun täällä pyörin ja epätoivossa etsin, mitä tässä elämässä voisi tehdä, kun oli kaikki mennyttä. Se on meille monelle tuttua täällä. Mutta niin se Jeesus vaan löytää, kun ihminen tuonne metsään vaipuu ja siihen epätoivoon joutuu kyynelsilmin kohtaamaan, että ei tästä enää mitään tule. Eikö ole ihmeellistä, mitä tänään on täällä tapahtunut monelle meille, ja ajatelkaa, minkälainen armo on kohdannut meitä. Meistäkin jokainen on käytännössä inhimillisesti katsoen, ja viranomaiset on moni sanonut, että toivoton tapaus. Mutta Raamatussa sanotaan, että se, joka ei mitään ole, sen Jumala valitsi. Niin likaista savea, niin pimeyttä ei oli olekaan, etteikö Jumala voisi sen puhdistaa ottaa käyttöönsä. Sen tähden tämä on tärkeä sanoma julistaa täällä ihmisille ja olla täällä ihmisten keskellä, koska täällä minäkin aikanaan pyörin ja etsin jotain toivoa elämään. Ja ainoa toivo oli se, että riittäisi amfetamiinia pitkäksi aikaa. Se ratkaisi niin kuin minun ongelmani, että voi kun sitä olisi oikein paljon ja yösi. Ja eikö ole ihmeellistä? Aika vähän tyytyy lopulta. Paljon amfetamiinia yösi. Ja se oli alintoivi. No kyllä se toteutuikin, mutta eihän siinä mitään järkeä ole. Koko elämä oli tuhoutunut ja sain sitten tuolla, kun kerran Maunulasta lähdin kävelemään kohti Tikkurilan Hiekkaharjun suuntaan, niin sillä matkalla kohdata Kristuksen samalla tavalla kuin Paavali aikanaan, että se löi minut kyllä polvilleni ja maahan. Ja valtava Jumalan kirkkaus oli minun edessäni ja näin Herran kasvoista kasvoi. Ja se muuttaa elämän, se jättää ihan kaikki sen jäljen sydämeen. Ai, kuka sen on kokenut, ei koskaan ole enää toinen ihminen. Se oli Jumalan armoa, en usko, että sitä rukouksella saa. Se oli vain armon teko elämäni pimeimpiin hetkiin, siihen aikaan, kun halusin enää kuolla. Minusta ei ollut mitään, ja uskoin sen valheen. Mutta Jumalalla oli toinen suunnitelma. Ja hän sanoi minulle, että nouse ylös, minä annan voiman. Muista vieläkin ne sanat. Nouse ylös, minä annan voiman. Ja sillä voimalla on tänään tultu tänne ja tästä eteenpäin taivaan kotiin. Sillä voimalla me teemme näitä tapahtumia. Se on se voima, mikä vaikuttaa, joka vapauttaa vangit, vapauttaa syntiset, vapauttaa ihmisiä kahleista ja siteistä, fyysisistä siteistä, hengellisistä siteistä. Katkaisee kahleita, katkaisee kiroukset, murtuu ne sukukiroukset, se väkivaltainen taipumus, kaikki se roska, mikä pilaa tätä maata ja perheitä elämää.
Jumalan armo tulee, Jeesuksen veri pesee pois ja hän muuttaa ihmissydämen ja saadaan tänä päivänä iloita. Tämä on ilojuhla meille kaikille. Mä oon niin iloinen niistä asioista, mitä mä oon tänään kuullut ja nähnyt. Mä toivon, että koko Helsinki ymmärtäisi tämän sanoman sydämessä ja kääntyisi Jeesuksen puoleen. Niin kuin Joona, yhden saarnan hän piti ja kaupunki kääntyi. Kuningaskin meni jo siellä, pukeutui eri vaatteisiin ja eläimetkin paastosivat Raamatun mukaan. Sitä mä nyt en toivo, mutta ainakin se, että kääntyisi tämä kaupunki ja nämä ihmiset, jotka tänään vielä täällä myy tai tekee jotain ikäviä asioita, niin antakaa elämänne Jeesukselle. Se on tuhon tie. Se vie vankilaa. Se vie iankaikkiseen kadotukseen ja pimeyteen. Jumala on hyvä ja hän haluaa teitä tänään siunata. Hieno asia. Me tervehtimme kaikkia. Me приехали из Эстонии. Мы tuli meististä. В Эстонии мы также занимаемся работой с бывшими заключенными. Ja Virossa me työskentelemme ex-rikollisten kanssa. И мы сами бывшие заключенные. Ja me olemme itse ex-rikolliset. И мы начнем с того, что делает Господь. Ja me aloittamme tästä, mitä on tehnyt ja tekee Herra. И мы хотим вам спеть песню. Ja me tahamme laulaa teille laulun. Она так и называется, пока дыхание есть. Se laulun nimi on niin kauan, kun minulla on henkaus. Эту песню написал человек, который также сидел в тюрьме. Sen laulun on kirjoittanut ihminen, joka on myös istunut vankilassa. Был наркоманом. Oli huumekäyttäjä. И Бог пришел в его жизнь. Ja Jumala tuli hänen elämään. Даю хвалу великому Творцу, и песнь из уст моих направлена Христу. Я буду петь Ему и Бога прославлять, я за тобой пойду путей твоих искать. Пока дыхание есть и сердце стучит, я на сегодня живой, и это Бог хранит. Он разорвал во мне все цепи греха, Он подарил мне свободу, Ему вся хвала, Ему вся хвала. Еще вчера была тьма, и тебя я не знал. Еще вчера было больно, вчера я стонал. Но ты позвал меня и руку мне дал. И эту песню хвалы я для тебя написал. Пока дыхание есть и сердце стучит, я на сегодня живой, и это Бог хранит. Он разорвал во мне все цепи греха, Он подарил мне свободу, Ему вся хвала. Пока дыхание есть и сердце стучит, я на сегодня живой, и это Бог хранит. Он разорвал во мне все цепи греха, Он подарил мне свободу, Ему вся хвала, Ему вся хвала. Мое сердце с тобой, Иисус, навсегда. Ты назвал меня сыном, оградил от греха. И мы с тобой вдвоем на крыльях ветра летим. И знаю точно одно, что мы с тобой победим. Пока дыхание есть и сердце стучит, я на сегодня живой, и это Бог хранит. Он разорвал во мне все цепи греха, Он подарил мне свободу, Ему вся хвала. Пока дыхание есть и сердце стучит, я на сегодня живой, и это Бог хранит. Он разорвал во мне все цепи греха, Он подарил мне свободу, Ему вся хвала. Пока дыхание есть и сердце
нас сегодня живой. И это Бог хранит, Он разорвал во мне все цепи греха, Он подарил мне свободу. Ему вся хвала, Ему вся хвала, Ему вся хвала. Слава Богу! Herralle. Yksikään meistä ei olisi täällä ilman Jumalan armoa Jeesusta, mutta ei myöskään ilman Alia. Et se ei ole vaan tämä päivä, vaan tässä on nähty paljon verta, hikiä, kyyneleitä ja rukouksia. Muistakaa Alia ja Alin työtä rukouksiin tänään ja jatkossa. Kiitos Ali. No niin, kiitos rohkaisuus. Tähän tarvitaan. Kunnia Jumalalle kaikesta kuitenkin. Okei, mennään musiikilla eteen. Vain yksin Jeesus, hän mulle riittävin. Vain hänen luonaan tyntyy sydämeni. Vain luona ristin hiljaa vartoen, saan kaiken hältä, mä mitä tarvitsen. Vain luona ristin hiljaa vartoen, saan kaiken hältä, mä mitä tarvitsen. Kuin virvatulten tuo liekki häilyvä, on täällä onnekkainkin elämä. Pois rientää hetket onnen päivien, vain Jeesus antaa voi onnen ainaisen. Pois rientää hetket onnen päivien, vain Jeesus antaa voi onnen ainaisen. Vain Jeesus riittää, kun kaiken peittää, ja sydän tuskan täyttämänä lyö. Kuljen kautta korven pimennon, vain Jeesus riittää, hän yksin luonain on. Kun kuljen kautta korven pimennon, vain Jeesus riittää. Vain Jeesus riittää, kun myrskyt raivoaa, ja aallot uhkaa purren upottaa. Oi auta Herra, huudan tuskassain, hän tyyntää myrskyn, kun ammun purressain. Oi auta Herra, huudan tuskassain, hän tyyntää myrskyn, kun on purressain. Luonain Jeesus, kun silmäin sulkeutuu, ja pärlyportit mulle avautuu. Luonain hän, kun jätän tämän maan, ja isän kotiin mä muutan ihanaan. On luonain hän, kun jätän tämän maan, ja isän kotiin mä muutan ihanaan.
No niin, Jumala armoa ja rauhaa kaikille. Ja oikein sykähdyttävää nähdä, että täällä on näin paljon väkeä ja moni on entisiä vankeja, niin kuin minä olen entinen vanki. Ja mä saan kiittää elävää Jumalaa, että mä olen entinen vanki. Nyt mä olen vapaa Jeesuksen nimen ja veren kautta. Ajattele, Jeesuksesta lähtee semmoinen voima, joka vapauttaa vaikka olisi minkälaisissa syntikahleissa. Minunkin elämä alkoi 12-vuotiaana, aloin huumeita käyttää ja sinne 27 vuoteen asti. Ja ne vei mut vankilaa, sitten oli huumausaineiden salakuljetusta ja apteekkimurtoa sun muuta. Ja mä olin 6 vuotta silloin vankilassa ja mä joskus yritin päästä vapaaksi silloin näistä huumeista. Ja mä olin Veikkolan parantolassa ja sitten mä olin tuolla Hesperian nuoriso-osastolla. Ja vankilaan jouduin vuonna 72, ne heti annekseen vankimieli sairaalaan. Silloin ei oikein ymmärretty vielä, että miten vapautetaan huumeista. Mutta sitten kun mä pääsin siviiliin vuonna 79 Konnulta ja mä olin melkein vuoden siviilissä, asuin tuossa kriminaalihuollon asuntolassa tosiaan takana, että kyllä tämä maailma niin pieni on. Ja siinä kävin välillä leimauttamassa jotain passia sun muita. Mutta se oli niin valtava, silloin tuli todellinen vapautuspassi mun kouraa, kun 2 kaveria rukoili ja vietiin kaikki synnit Jeesuksen veren alle. Ja oikein julistettiin syntien anteeksi antamusta Jeesuksen nimen ja veren kautta ja voi valtavaa sitä vapautta. Herra vielä kastoi saman tien pyhällä hengellä ja tulella ja sai kielillä puhumisen lahja. Ja tässä ollaan kuule puhuttu uusilla kielillä jo yli 38 vuotta. Halleluja! Se on kuule valtava armo. Kiitos Jumalalle. Ja se on semmoinen armo vielä tänä päivänä, että se pitää itsensä uskossa ja aina joskus joku muukin tulee uskoon. Mutta tämä on tärkeintä tässä uskon elämässä, että sä aloitat päiväs elävän Jumalan kasvojen edessä. Mulla on ollut semmoinen tapa jo vuosikymmeniä, mä polvistun, menen yksinäisyyteen, annan vaimon jäädä nukkumaan, jos on kotona, ja menen sinne toiseen huoneeseen ja polvistun siellä ja kiitän Jeesusta. Mä kiitän Jeesusta siitä, että hän pelasti mut kuoleman loukusta. Hän vapautti synnin kahleista, antoi kaikki synnit anteeksi, antoi valtavan uuden elämän. Mä kiitän joka päivä siitä. Joka päivä rukoilen mun 6 lapsen puolesta. Joka päivä rukoilen mun 14 lapsen lapsen puolesta. Joka päivä rukoilen 2 Otto-lapsen lapsen puolesta. Ja mä rukoilen omaisten sukulaisten puolesta, vankilatyön puolesta. Mä en ole niin pitkään vankilatyötä tehnyt kuin Antti, mutta oon mä yli 30 vuotta kuitenkin tehnyt. Ja tässä kuussakin mennään vielä Sainion Antin kanssa pitää yksi raamattupiiri vankilaa ja sitten on vielä yksi Jumalan palvelus nuorten kanssa, mutta mä sanon tätä asiaa, että etsi ensin Jumalan vanhurskautta ja häntä, niin sä saat kaikki muukin sen ohella, mitä sä elämää tarvitset. Mennään tässä eteenpäin ja seuraavaksi tulee Harri Lampinen. Ole hyvä, tulee tuolta länsirannikon suunnalta ja saanko kertoa, että mikä on ammatiltasi? Kerrotaan vaan, hän on vanginvartija. Eikö ole kiva? Häh, kuuluu siellä. Näin se menee, Kristus yhdistää viranomaisia ja entisiä rikollisia ja näitä. Ja näin se menee. Harri on pitkä linja uskon mies ja saarnaa ja rukoilee vankien puolesta ja tekee työtä kaikkensa menettäneiden keskellä. Mutta ole hyvä Harri, sinulla on jotakin Jumala laskenut sydämelle. Siitä olen aivan varma. No niin, Jumalan rauha ja siunausta kaikille ja Kultasepän liikkeen omistaja Jalokivi liikkeessä oleva myyjä niin asettaa kaikkein kauneimmat ja arvokkaimmat timantit mustaa samettia vasten ja kun täälläkin tänään olen kuunnellut näitä todistuksia, niin Jumala näyttää toimivan samalla tavalla. Hän kaikkein kallisarvoisemmat ja kauneimmat laittaa mustaa taustaa vasten. Ja emme katso tänäänkään sitten sitä mustaa taustaa, mistä on pelastettu, vaan katsotaan sitä timanttia, jonka Jeesus on antanut iankaikkisen elämän kaikkien näiden miesten ja naisten sydämeen. Ongelmahan, sanotaan paremmilla, niin sanotuilla paremmilla ihmisillä on ongelma se, että ne katsoo aina alaspäin, eivätkä tajua, että me olemme kaikki samassa veneessä. Jos Jumala tuomitsisi, niin kyllä me kaikki lusisimme iankaikkista elinkautista ikuisuudessa. Mutta Jeesus sanoo tällä tavalla, että en minä ole tullut maailmaa tuomitsemaan maailmaa, vaan sitä varten, että maailma minun kauttani pelastuisi.
Ja se tarkoittaa sitä, että maailma on tuomittu. Joo, ei enää tarvittu tuomiota tuomion päälle. Kyllä me olemme kaikki niin kuin Titanic-laivassa matkalla kohti pohjaa. Ja täällä tarjotaan pelastusvenettä. Ja siihen minäkin sain sitten astua 23-vuotiaana nuorena miehenä. Mun tausta oli semmoinen tavallaan rikkinäisestä perheestä kanssa kotosi. Ja sanotaan näin, että toiset sanotaan elämän tyhjyyden ja sen tilanne hukuttaa aineista ja muuta. Mulla se suuntautui sitten sattuman kaupalta urheiluelämään ja valmentajasta tuli melkein kuin korvikeisä. Ja mä reinasin judoa ihan olympiatasolle saakka ja mustavyön judossa. Kenitä merittäjä sen enempää on Pohjoismaiden mestaruutta ja monta muuta siinä matkalla. Olin armeijassa kapiaisena ja täytyy sanoa, että kun joku kysyy, että mikä oli se kimmoke, joka sai sitten uskon elämään tutustumaan ja Jeesukseen, niin minulla se oli elämän tyhjyys. Olo oli vähän samanlainen kuin aasilla, kun viritetty oksa tuolta niska ylittä ja siinä roikkuu porkkana. Mä aina juoksin sen porkkanan perässä ja sitten kun mä pääsin hiukan lipasemaan sitä, niin meni pikkusen kauemmaksi ja taas jatkettiin eteenpäin. Juoksu jatkui ja sanoi, että tämäkö on tämä elämän tarkoitus ja niin edespäin. Ja sitten mulla tuli velipoika uskoon ja samanaikaisesti Jumala antoi mulle etsikkoajan. Monelle se voi olla outo termi, maailma käyttää sitä urheilukilpailussa, mutta se on sieltä Raamatusta otettu termi. Etsikkoaika tarkoittaa sitä, että se on vierailuaika, se on mahdollisuus. Jumala antaa, jos ei sitä anneta, niin ei kukaan pysty tulee uskoon. Jumala antoi semmoinen ja se oli merkillinen aika, kun sanotaan näin, että se alkoi häiritsemään mun elämää ja keskittymistä kilpailemiseen ja kaikkeen mun elämää. Se olisi niin kuin työntänyt kuin tyroksin palan tai korkin veden alle, se aina ponnahti uudestaan pintaan ja sanoi, että pitäisi tehdä ratkaisu, pitäisi antaa elämä Jeesukselle. Mitä on kuoleman jälkeen minun elämässä? Mikä on elämän tarkoitus? Ja tämänkaltaiset kysymykset sitten vaivasi. Ja sitten velipoika tulee kertoa, että hän on löytänyt Jeesuksen, tullut uskoon ja kavereiden kanssa, kun olin armeijassa kapiasena, pelattiin siinä korttia illalla ja otettiin hiukan vettä väkevämpää. Ja mua hävetti velipojan puolesta, mentiin vähän ulos juttelemaan. Ja sitten hän kertoo sitä uskosta. Mä kattelin välillä tähtitaivasta ja välillä kengänkärkiä, että mitä ihmettä nyt oikein tapahtumassa. Ja sitten hän sanoi mulle yhtäkkiä, jonka jälkeenpäin ymmärsin, että Jumala käytti tämmöisiä vajavaisia sanoja hyödykseen. Ja hän sanoi, että juutalaista Jumalan valittu kansa, niin mä sanoin, se on mulle yksi ja sama, että mä en tunne edes ketään juutalaista. No, hänen silmäteränsä. Ei siitä mennyt kuin pari viikkoa eteenpäin, niin mä olin Englannin avoimissa British Openissa kisoissa ja pääsin sinne ihan mitaliotteluihin saakka ja sitten katsoin, että kukahan tässä on seuraavaksi sitten kaveri vastassa. Ja kun katsoin sitä luettelua, niin siinä oli kaverin nimi ja sitten sillä perässä luki Israel, niin mä hävisin sen otteluun. Mä ajattelin, kerta kaikkea, että mä hävisin, että minkä näköinen on Jumala. Kattelin sieltä sitten istuimilta, että minkä näköinen on Jumalan valittu sitten oikein. Ja kattelin, että jahas, on tämän näköinen kaveri. Ja sitten kun se matsi alkoi, niin en uskaltanut heittää kaveria, mutta en antanut senkään heittää. Ja sitten se ottelu päättyi, kulmatuumaritkin äänesti vielä ristiin sen Israelin kaverin voittajaksi. Ja kaverit sanoi sitten, että miksi et sä heittänyt sitä. Ja mä kehannut sanoa, mä sanoin vaan, että en tiedä mikä on, kun ei sano oikein itsestään mitään irti. Ja sitten kotimatkalla, kun tulin lentokoneesta, mitä ihmettä on tapahtumassa, miten tämmöinen asia pystyy niinku vaikuttamaan täällä sisäisessä maailmassa näin suuria. Siitä meni muutama kuukausi eteenpäin ja niin kuin Raamattu sanoi, että Jumala tekee itsensä tiettäväksi moninaisten epäämättömien todistusten kautta osoittaa elämänsä. Ei tarvitse mitään uskontoa harrastaa eikä uskoa johonkin pilvilinnoihin, vaan hän tulee lähelle ihmistä ja osoittaa olevansa elävä. Ja niin kävi siinä tilanteessa sitten, että velipoika tuli kysymään tuommoisen hengelliseen tilaisuuteen ja mä sanoin, että okei, mä lähden yhdellä ehdolla, että tämän päivän jälkeen ei sitten puhuta näistä asioista, mä haluan saada tämän asian selvitetyksi elämässä. Ja lupasin tulla hengelliseen tilaisuuteen ja velipoika sanoi siitä ovelta, kääntyy takaisinpäin, että saa nähdä Harri, että sä et pääse tuon tilaisuuteen. Mä sanoin, mikään voima maailmassa ei pysty estämään. Mä olin ihan tosissaan, että mä tulen siihen tilaisuuteen, se on sillä selvä taho. Siinä oli viikonloppu välissä ja oli suomestaruuskilpailut ja pari kaveri meitä lähetettiin sitten olympiakatsastuskisoihin Puolaan ja minä olin toinen niistä. Ja mä herään siihen kelloaikaan siinä laivan hytissä, just kun tultiin Gdanskin satamaan, niin täsmälleen kun se kokous alkoi, mä nousen kun jousi siitä ylös petin, että kerta kaikkiaan. Nythän se oli se kokous, mihin mä lupasin mennä ja silloin mä ensimmäistä kertaa elämässä tajusin, että on olemassa asioita, mihin ei voi tarttua kädellä.
Ei auta vaikka kuin paljon ostaisi rautaa penkissä tai vaikka olisi minkä näköinen mustavyö tai henkselit päällä, niin ei auta kerta kaikkiaan. Joku pystyy vaikuttamaan tuolla ihmisen sisäisessä elämässä ja jälkeenpäin mä sitten luin Raamatus, että perkeles ajatusten ja mielitekojen kautta pitää ihmistä vankinaan. Hän syötti ajatukset ja pyyhki pois kaikki lupaukset ja sitten mä havaitsin, että joku pyrkii pitämään irti iankaikista elämästä, että mä pelastuisin. Saatanalle on ihan sama, meneekö ihminen huippu-urheilijana vai huumedealerina tai juoppuna tai porttona tai liikemiehinä helvetti. Se on ihan sama, kun se menee helvetti, kunhan ei vaan pelastuisi. Ja silloin mä tajusin, että Jumala haluaa pelastaa ja saatana ei halua, että mä pelastuisin. Ja kun tuli sieltä takaisin sitten ja lähdin eka kertaa tuommoisen hengellisen tilaisuuteen telttaan kuuntelemaan ja mä kattelin siitä, ihan niin kuin ulkopuolinen kattelin, mä kattelin, että mitä ihmettä nämä ihmiset täältä saa kerta kaikkiaan. Oli nuoria, että eikö nuorien pitäisi olla tuolla jossain diskossa ja sitten mä kattelin vähän vanhempia, että ei niillä ollutkaan kireitä huivia tuolta, joku vedetty leualta kiinni, että ei ollut ollenkaan synkän näköistä porukkaa. Ja sitten kun se sananjulistaja julisti siellä, niin kun tiedätkö se sana, kun se upposi tänne, niin kuin, sanotaan niin kuin suoraan kuin miekan pisto, mä tajusin, että Jumala on olemassa. Mä tajusin sinä iltana, että mä olen syntinen, mä matkalla helvettiin, mä en tullut uskoon, mä en tunne Jeesusta, mutta valtava ihmispelko kerta kaikkiaan. Tyttöystä oli siinä vieressä, mä ottanut, se lähtee ilman muuta ensimmäisenä kävelemään, jos mä tulen uskoon. Kaverit nauraa, että psyyke on pettänyt ja monenlaiset työkaverit pilkkaa ja niin edespäin. Ja sitten kun lähdin siitä tilaisuudesta, niin velipoika tuli vielä kysymään siinä, että no, mitäs pidit tilaisuudesta, niin kyllä pokeri pysyy, kato, mä olin kilpailussa tottunut pitämään hyvää pokeria, mä sanoin vaan, että kuulenaan kuule naisten ja lasten juttuja, mä ihmettelen, että säkin vielä näistä pyörit, kuten näissä kuvioissa. Eikä hän nähnyt, täällä oli kuin tuli olisi ollut irti täällä sisimmässä. Sitten kun mä menin kotiin ja siinä oli yksi jo, missä oli sitten vaan tyttöystävä meni nukkumaan ja sitten mä menin sinne vaatehuoneeseen ja siihen menin polville rukoille ja unohdin kaikki levollilla ja lasken luojan rukoukset ja siinä rukoilin, että Jumala, jos olet olemassa, anna mulle rohkeus tulla uskoon, että mä pelkään toisten mielipiteitä. Seuraavana iltana menin siihen tilaisuuteen jälleen ja odotin vain sitä loppuhetkeä, sitä H-hetkeä, jossa ratkaisu tehdään ja sananjulistaja kysyy kolmeen kertaan, kuka haluaa antaa elämän Jeesukselle, niin ei ollut minusta siihen. Tuntuu, että koko elämä meni kuin filminauha lävittämään. Mä menen helvettiin sen tähden, että mä pelkään, mitä muut sanoo. Ja sitten alkoi kuoro siinä laulamaan ja sananjulistaja meni istumaan. Ja sitten yhtäkkiä muutama minuutti siinä meni, niin se sananjulistaja keskeytti kuoron laulussa. Jumalan henki sanoi, että täällä on yksi, joka haluaisi tulla uskoon, mutta ei uskalla. Ja tiedätkö, mä istuin siinä penkin päässä, missä oli hiekka käytävää siinä ja tyttöystävä siinä vasemmalla puolella, niin mä tunsin, kun joku tarttui oikein voimakkaasti ranteeseen kiinni ja nosti mun käden ylös. Ja siinä vaiheessa, kun se sanailusta sanoi, että sinä, joka nostit kätes, tulet tänne eteen, niin mikään voimaa sanoi enää pidättää. Tyttöystävä nappasi kiinni, mä riuhtasin irti, mä sanoin, että nyt mennään, että nyt Jumala kutsuu ja tämä on minun mahdollisuuteni, minun etsikkoaikani, nyt tai ei koskaan. Ja siinä rukoilin sitten yhdessä sananjulistajan kanssa, että Jeesus, kiitos, että olet kuollut minun syntieni tähden ja vuodattanut veresi ristillä. Kiitos Jeesus, että annat kaikki minun synnit anteeksi, tullut minun sydämeni asumaan. Siinä laskettiin ylimaallinen rauha minun sydämeni ja semmoinen merkillinen olo, niin kuin pimeästä huoneesta olisi vedetty rullaverhot ylös tai säleverhot auki, niin semmoinen valo, ei semmoinen valo, kun pistetään sähkökatkaisemista, mutta ymmärryksen valo, että nyt mä käsitän, mikä takia mä elän täällä maailmassa, nyt mä käsitän, mihin mä olen matkalla ja nyt mä ymmärrän tämän elämän tarkoituksen ja valtava ilo täytti sydämen ja siitä on tehty matkaa eteenpäin tähän päivään saakka. Ja tiedätkö, kun Raamatussa sanotaan tällä tavalla näin, että vaikka sinun syntisyysät veriruskeat tulette villanvalkoiseksi, vaikka purppuran punaiset tulette lumenvalkoiseksi. Ja sitä ennen tuo Raamattu sanotaan, että tulkaa käykäämme oikeutta keskenämme. Jumala kutsuu sinua taivaalliseen raastupaan. Hän ei sano, että jos sinun syntisi, vaan hän sanoo, vaikka ne ovat tämänkaltaiset. Silti hän puhdistaa verellään lunta valkeammaksi. Villanvalkoisen sisäisen maailman. Ja se, mitä tapahtuu ihmisessä, ei vain, että hän saa syntinsä anteeksi, vaan elämä tulee tänne. Ei uskontoa, mä vihaan uskontoa, mutta mä rakastan Jeesusta. Hän tulee tänne sydämeen asumaan, kiitos Jumalalle. Elämä tulee tänne. Ja se on sama kuin vapauspassi, kun mä aamulla pistän kavereita ulos sieltä linnasta, missä mä oon hommissa, niin mä lyön vapauspassi siihen kaveriin. Vaikka sillä tuntuisi, mitäs huono päivä ja se on huolien murtama siinä ja niin edespäin, niin se on varma, että
että rangaistus on maksettu, velka on sovitettu ja hän lähtee vapaana siitä. Ja kun sä tulet Jeesuksen luokse, hän puhdistaa verellään sinun sydämesi ja sä lähdet vapaana miehenä ja vapaana naisena siitä. Vapauspassi on täällä ja vaikka saatana syyttää se ihmiset, niin sillä ei ole mitään merkitystä. Se on uusi luomus ja siitä lähdetään eteenpäin. Kiitos Jumalalle tätä taivastietä eteenpäin. Siunausta sinulle. Amen. Halleluja. Tämmöisiä vanginvartijoita saisi olla Suomessa enemmänkin, eikö? Kyllä tulisi vangit uskoon, kun tämmöisiä saarnoja pitäisi. Vaikka yksinään siinä ulkopuolella kuuntelisi siellä sitten sängyssä pedillä ja ihmettelisi, Herra, anna minulle tuo, mikä Harrillakin on. Halleluja. И мы сегодня тоже хотим рассказать, что Бог сделал в наших жизнях. Me haluamme kertoa myös, mitä Jeesus on tehnyt meidän elämässä. Я сегодня являюсь здесь, в городе Хельсинки, пастором русскоязычного служения. Minä olen Salomin kautta venäjänkielisen ryhmän пастори. Но 17 лет назад так не было. 17 vuotta sitten se ei ollut niin. 17 лет назад, когда я пришел в церковь, я имел зависимость от наркотиков 9 лет. 17 vuotta sitten, kun minä tulin seurakuntaan, mulla oli taustana 9 vuotta narkkarielämä. И когда человек имеет такие зависимости, его жизнь связана с криминалом. Ja silloin, kun käyttää huumeita, niin se on kriminaalielämä. Но сегодня я хочу сказать с четкостью и с уверенностью, что все старое, все прошло. Ja tänään minä voin puhua ihan totisesti, että kaikki vanha elämä on jäänyt taustalle. Сегодня Бог подарил мне новую жизнь. Tänään Jumala lahjoitti mulle uuden elämän. Я сегодня уже как 17 лет свободный от рабства наркотиков и алкоголя. Tänä päivänä minä olen 7 vuotta jo vapaa kaikista synnistä, huumeista. И сегодня Бог избрал меня для того, чтобы помогать таким же людям, каким я был сам когда-то. Ja tänä päivänä Jumala on valinnut minua auttaa toisia, kuka on samassa tilanteessa kuin minä olin 17 vuotta sitten. Я хочу сказать каждому человеку, может быть, кто-то потерял уже надежду. Minä haluan sanoa jokaiselle, kenellä ei ole toivoa. Надежда есть. Toivo on kaikille. Выход есть. Pääsy on kaikista tilanteista. Этот выход Иисус Христос. Se on Jeesus Kristus, se tie on Jeesus Kristus. Поэтому моя молитва сегодня о городе. Minun rukous tänään on tästä kaupungista. Моя молитва сегодня о стране Финляндии. Minun rukous on Helsingin ja koko Suomen puolesta. Чтобы этот город был наполнен любовью. Että tämä kaupunki olisi täynnä rakkautta. Чтобы в этом городе было много людей, которые избавятся от этой рабской зависимости. Että tässä kaupungissa olisi tosi paljon ihmisiä, kuka saa vapauden huumeista ja rikollisuudesta. От преступного рабского мышления. Jumala vapauttaa kaikista mielenterveydestä.
городе ты был. Для людей этих пыльца, для страны это ты наш. Господь, и в окне этой избе, и надежда ее нет. Asiat ei ollut millään tavalla niin kuin läsnä. Ja se toi yhtä ja sun toista sitten elämään. Ja 12-vuotiaana mut sitten huostaan otettiin ja jouduin poikakotiin ja koulukotimaailma tuli todella tutuksi. Siellä elin sitten useita vuosia. 18-vuotiaana pääsin vapaaksi ja sen tietää, kun pienen pojan sisin on täynnä paljon surua, tuskaa, kipua, pelkoa ja tyhjyyttä, niin mitä se tuo nuoren pojan elämään? Ja mun elämään se toi suhteellisen nopeasti päihteet. Ja Raamattu sanoo, että vihollinen on tullut varastamaan, tuhoamaan ja tappamaan. Ja vihollinen yritti tehdä myös minulle sitä. Ja meni vuosia, mun elämä meni todella syvälle ja vihollinen melkein onnistui näissä
hänen tehtävissään. Ja meni usea vuosi, meni sitten huumemaailmassa todella syvällä. Ja sisällä oli valtava tyhjyys. Ei ollut ulospääsyä. Yhteiskunta oli niin sanotusti nostanut kädet pystyyn ja kirjoittanut papereihin, että niin sanotusti yhteiskunnan hylkiö, että tästä kaverista ei koskaan tule enää mitään. Mutta Jumalan tarkoitus on ennalleen asettaa kaikki se, mitä vihollinen on yrittänyt varastaa, tuhota. Ja vuonna 2015 olin ollut jo vuosia vankilassa ja olin mielisairaalassa ollut, olin pakkohoidossa ja meinas käydä toteen tämä, mitä Raamattu meille puhuu siitä, mikä on vihollisen tarkoitus. Vihollinen yritti kirjaimellisesti tappaa minut. Olin yhtenä syksyisenä päivänä, heräsin mielisairaalasta, pakkohoidosta. Olin yhteiskunnan hylkiö. Niin sanotusti en minkään arvoinen, mutta Jumalalle täysin otollinen. Heräsin sieltä pakkohoidosta. Lähetteessäni luki. Vaaraksi itselleen ja ympärillä olevilleen ihmisille. Ei ollut mitään tietoa, tulenko pääsemään koskaan sieltä pois. Mutta kiitos Jumalalle, tänä päivänä saan elää vapaana. Olen päässyt sieltä pois. 2015 vuonna vihollinen jälleen kerran oli päästä aikeissaan. Heräsin kuolinvuoteelta 20.6.2015. Heräsin teho-osastolta hengityskoneesta. Ja siellä Jumala kolkutti sydämen ovelle, tarjos kättään. Siellä sain sanoa Jumalalle, että jos tällaisena kelpaan, jos annat minulle uuden elämän, vapautat päihteistä, niin lupaan antaa koko elämäni sinun käyttöösi. Ja kiitos Jumalalle, tänä päivänä saan seisoa niiden sanojen takana. Jumalan tahto on ennalleen asettaa kaikki se, mitä vihollinen yritti varastaa. Tänä päivänä saan elää yksityisyrittäjänä. Olen saanut kaiken sen kaksin, jopa kolmin kerroin takaisin, mitä vihollinen yritti viedä. Ja Jumalan tahto on hyvä. Aamen. Tuo tähän siskoon, rakas sisko mulle, ja heti kun ollaan nähty, niin jotenkin se vaan tuntee sen Pyhän Hengen yhteyden. Ja sitähän tämä on, että Jumala on kutsunut meidät lapsikseen, siskoiksi ja veljiksi keskenämme. Ja me ollaan täällä kertomassa niistä ihmeistä, mistä näistä samoista ihmeistä ympäri maailmaa miljoonat ihmiset kertoo ihan samasta asiasta, elävästä Jeesuksesta, joka on ristiinnaulittu ja joka on kantanut kaiken maailman synnin ja antaa sen uuden elämän. Ja jos Sinin jostakin papereista lukisi, niin ei ehkä ihan heti tulisi mieleen tämä, mitä nyt tässä näkee, että mä näen Sini, että susta Jumalan rakkaus loistaa niin valtavalla tavalla, ja se armo ja vapaus ja ilo ja kaikki, niin haluaisitko kertoa mulle, mitä sulle on tapahtunut? Joo. Mä oon entinen väkivaltarikollinen ja päihteiden käyttäjä. Ja mä oon 10-vuotiaana alkanut käyttää päihteitä ja 25-vuotiaana päässyt niistä eroon. Ihan. Ja mä oon saanut löytää Jeesuksen 1,5 vuotta sitten. Ja sitä aikaisemmin musta tuntui aina, että mä en kuulu tähän maailmaan. Että mua ei ole tehty tänne, eikä mulla ole mitään täällä. Ja se oli varmasti se syy, minkä takia mä oon niitä päihteitä joutunut käyttämään. Että oli niin kaukana omasta kodistaan, ja minkä mä oon löytänyt Jeesuksesta. Sinä päivänä, kun mä aloin lukea Raamattua ja rukoilin ensimmäisen kerran, mulla on siis istunut niin syvä Jumalan pelko mun sydämessä, että mä en ole missään voinut istua kädet ristissä, koska mua on pelottanut, että ihmiset kuvittelisivat, että mä uskon Jeesukseen ja Jumalaan. Ja sit yksi veli antoi mulle Raamatun ja laittoi mut rukoilemaan. Sanoi, että lue kotona, mut rukoile ensin. Ja niin mä tein.
Ja mun sydämeen istui semmonen rauha ja yhteenkuuluvuus, semmonen rakkaus, mitä mä en ollut koskaan tuntenut, mitä mun perhe ei ole voinut mulle antaa. Ei mikään, ei kukaan ihminen ole voinut mulle antaa sitä. Ja se Pyhän Hengen kosketus, mikä mussa elää ja niin kuin, mitä haluan jakaa ihmisille, se Jeesuksen rakkaus, se kuuluu mun mielestä kaikille. Ja mä toivon, että se näkyy mussa joka päivä, kun mä kuljen täällä. Ja voin olla hymyssä suin siitä, että mut on pelastettu. Eikä mun tarvi kokea enää hätää. Vaikka tää maailma tois mulle mitä vastoinkäymisiä mun eteen, niin mulla ei ole mitään hätää, koska Jeesus kantaa mua. Ihan kaikissa elämänhetkissä. Jumala pysäytti mut. Kun ihminen kuoli mun käsiin, niin ei se tuntunutkaan enää kauhean hyvälle. Ja mä niinku jotenkin aloin näkeen sen, että minkälainen ihminen musta on tullut, että mun päihteiden käyttö ei pysy enää hanskassa, että ihminen on kuollut mun takia. Ja mä menin sitten tonne vankilaan, aloitin tätä tuomioa, niin Kylmäkosken vankilassa, ja mä taas päätin siellä matkasellissä ennen kuin mut nostettiin kerroksille, että nyt mä enää sit käytä mitään, että nyt mä niinku olin itsemurhan partaalla ja kävin pyytää hoitajilta ja kaikilta apua, että mulla otti niin koville toi kaikki mitä oli sattunut ja niinku miten oli taas niinku pudonnut sinne pohjalle. Ja kävin oikeastaan monta kuukautta juttelemaan sen hoitajan kanssa niistä ajatuksista ja tollasta, ja lähdin siitä sitten kerroksille ja olin päättänyt, että mitään en käytä ja omin voimin, että kylmätän Klaaraa. Ja niin taas 3 kuukauden päästä mä olin siellä suljetulla osastolla takaisin, kun mä olin palannut huumeista. Ja siinä kohtaa mä niinku jotenkin luovutin sen asian ja mä niinku rukoilin Jumalaa, että ei musta ole tähän, että joka kerran kun mä teen näitä päätöksiä itse ja lähden tätä omalla voimin niin toimii, että en mä niin kuin, ei musta ole tähän, että ei musta ole niin kuin ihmiseksi enää, että tässä mä oon, jos mä vielä sulle kelpaan. Ja pääsin sitten kristilliselle päihdekuntoutusosastolle Kylmäkosken vankilaan ja 12 askeleen semmoiseen ohjelmaan. Ja ajattelin sitten, että olin ollut aina sellainen ihminen, että näistä uskoasioista, että mulle ei näistä ole tarvinnut puhua, että keskustelu päättyi siihen, kun ruvettiin puhumaan Jeesuksesta. Että niin mä ajattelin, että niin kuin mä luovun näistä mun ennakkoluuloista ja rupean niin kuin kuuntelemaan, mitä täällä puhutaan. Rupesin käymään hengellisissä tilaisuuksissa, osittain varmaan just pullakahvin takia. Ja just toi Jute näytti mulle esimerkkiä, joka tässä puhukin, niin että sinne voi mennä. Ja ei tarvi niinku sen varjolla uskalsin mennä, kun ajattelin, että hengelliset jutut on sosiaalinen itsemurha täällä vankilassa. Mut sitten aloin lukea Raamattua. Tuntui tosi tyhmältä just sitä, että mitä musta ajatellaan. Ja niinku, että tää on niinku viimeinen virhe, että mulla on pitkä tuomio ja nyt mä rupee pitää mua hihulina, että tästä tulee tosi pitkä reissu. Mut se alkoikin yhtäkkiä muuttaa mua. Raamatun lukeminen ja hengellisissä tilaisuuksissa pyöriminen. Se alkoi jotenkin vaikuttaa mun sisimpään ja mä aloin näkee itteni niin kuin Jumalan silmiin, että kuinka niin kuin huono ihminen musta on tullut ja tai niin kuin minkälainen mä oon ollutkin ja niin kuin roska tuulessa. Ja mä sitten rukoilin, luin Raamattua ja huomasin, että niin kuin ajatusmaailma alkaa niin kuin muuttua. Tuntui tosi epätodelliselta, että kun alkoi kiinnostaa rehellisyys vanhaa rosvoa, että miten tässä niin kuin voi näin käydä. Ja mulla oli vielä kaikki oikeudenkäynnit kaikki tulossa. Ja sitten mä ajattelin, että mä rukoilen, kun tämä rehellisyys nyt tuntuu olevan tässä niin kuin jotenkin, että ihan kuin se tulisi jostain ulkopuolelta. Ja mä aloin rukoilemaan sitä, että Jumala, että mä kannan täyden vastuun tästä asiasta, että mä myönnän tämän, mitä mä oon tehnyt, ja mä kadun sitä syvästi. Mä rukoilin sitä monta kertaa ja mua jännitti se oikeudenkäynti ja kaikkea muuta. Ja sit se päivä niin kuin koitti ja jotenkin sain sellaisen, niin kuin ihan kuin mä olisin saanut Jumalalta sellaisen, että nyt oot täysin rehellinen, kannat vastuus tässä asiassa, niin sä saat oikeudenmukaisen tuomion. Mulla oli 9 vuotta 7 kuukautta siinä kohtaa tuomio, kun mä lähdin sinne hovioikeuteen.
Ja mä olin täysin rehellinen siellä ja kannoin vastuuni siinä asiassa. Ja ajattelin vielä siinäkin jotenkin epäuskoisena, että tässä ei hyvin nyt käynyt. Mut niin se vaan, mä sain siitä oikeudenmukaisen tuomion. Syyten nimike muuttui ja tuli vuosien ja vuosien ero siihen systeemiin. Et 4 vuotta 8 kuukautta jäi. Ja mä niinku jotenkin koin sen sisimmässäni, että tää oli niinku Jumalalta vastaus siihen mun rehellisyyteen ja siihen, että mä oon roikkunut tässä ja niinku oikeesti aidosti katunut ja niinku pyytänyt sitä apua ja suostunut siihen niinku Jumalan tahtoon. Ja niin se alkoi jotenkin, asiat menee ihmeellisesti, että seuraavassa oli sitten niinku, ajattelin tuonne Ojoisille päästä niinku avovankilaan. Niin jotenkin se meni sillä lailla, että mä pääsin sinne 2 kuukauden päästä tästä, kun mä olin saanut tämän tuomio. Että elämä alkoi muuttua, niinku, olosuhteet missä mä olin alkoi muuttua ja se ajatusmaailma alkoi muuttua. Mä jotenkin koin, että kun mä oon niissä hengellisissä jutuissa, niin mä saan sitä voimaa, niin kun, että mä en enää kaadu tästä. Ymmärrystä ei, niin kun, jos sitä on nytkään, mutta silloin vielä ollut siitä ristin pelastuksesta niin paljon, mutta koin, että niin kun, mulla rupesi aukeen sisäinen maailma ja näkee sitä niin kun, todellisuutta jotenkin hengen silmin, kai sitä voisi sanoa. Mä pääsin sitten tuonne Ojoisille ja sitten mä olin vailla sitä hengellistä tukea täysin, että mä olin niinku omillani ja mä huomasin, että mä en ollut tehnyt vaan niinku sellaista julkista uskonratkaisua, mutta mä niinku kaipasin sitä hengellistä toimintaa. Mä kaipasin sitä niin paljon, että mä ahdistuin tosi pahasti ja mulle tuli taas niitä käyttöhaluja ja sellaisia. Mutta mä rupesin rukoilemaan sitä, että Jumala estä mua, että mä niinku lähden näihin samoihin hölmöilyihin uudestaan ja uudestaan. Niin se vaan kantoi niistä vaikeista ajoista siitä ylitteen ne rukoukset ja sit pääsin tonne ensimmäiseen hengelliseen tilaisuuteen Tampereelle sinne soittamaan ja jotenkin sieltä mä ymmärsin, että niinku, tai sain sieltä taas voimaa niinku jatkaa ja elämä on mennyt jotenkin ihmeellisesti tässä niinku pala palalta, että tuntuu välillä kun olisi niinku matkustajana tässä niinku, että Jumala ajaa tätä autoa, että mä vaan nautin tästä säytettyä. Mutta sitä mä en voi koskaan niinku hyvittää niille omaisille niinku täysin, eikä oikeastaan mitenkään. Ainut tapa on se, että mä pysyn Jumalassa kiinni ja sitä kautta tämä mun elämä muuttuu ja koskaan ei tapahdu sellaista enää uudestaan. No morjes, mä oon Jute ja mä oon tuolta Vilppulan vankilasta vähän lomailemassa kans täältä ja mä oon Tampereelta kotosi. Ja mä kerron teille sitä vähän semmoista tarinaa, tai ei mitään tarinaa, vaan siitä, että mitenkä mä oon tähän innostunut tähän juttuun. Mä olin Kylmäkosken vankilassa jollain noista lukuisista tuomioistani. Ja oli semmoinen Lehtisen Oppo ja vanhempi mies, ja se oli eri osastolla kuin mä. Ja me ruvettiin sen kanssa aina tapaan noissa hengellisissä tilaisuuksissa. Ja mentiin vähän niin kuin kahville ja jutteleen toistemme kanssa, mutta sitten siinä ruvettiin kuuntelemaan samalla sitä juttua ja niitä hommia. Ja sitten sinne tuli pitään vanhoja tuttuja kavereita tuolta toreilta ja turuilta tilaisuutta. Ja se jotenkin mä niin kuin hätkähdyin, kun se kaveri Puusteli Jari tuli sinne. Ja se muutos, mikä siinä oli tapahtunut, niin se oli niin iso, että mä en niin kuin voinut ymmärtää, että toi on sama ihminen, joka pyöri joskus väkkärää siinä jaloissa 1000 sekasi ja se rauha, mikä siinä kaverissa oli sillä kertaa, kun se tuli sinne ja sen jälkeenkin aina sinne Kylmäkoskelle, niin se jotenkin puhutteli mua ja mä mietin, että mikähän toi juttu on, että toi on saanut tommosen olotilan ja sillä on noin hyvä olla. Ja sitten samaan syssyyn niin Kylmäkosken vankilaan tuli toi Mäkelän Vesa papiksi ja se kutsui meidät kaikkia vankeja, tai kaikkia, mutta osa vankeista, joka kävi sen piireissä, niin kun se vihittiin papiksi sinne tilaisuuteen, se jotenkin tuntui musta niin ihmeelliseltä ja kummalliselta, että me päästiin niihin samoihin kekkereihin, missä oli pamput ja vankilaviranomaisia ja kaikkia, vaikka siis jälkeenpäin kun ajattelee, niin mitä vankejahan vaatte se Vesa sinne tuli. Ja siitä Vesasta tuli mun työntekijä, tai meidän kaikkien vähän semmoisten ongelmatapausten, ja sain perhetapaamisen pyöriin ja muutenkin hommat kulkee siinä, niin mä ajattelin, että
pakkohan mun on nyt ton äijä, jossa tilaisuuksessa käydään vähän kunnioittaa sitä. Ja se asia mietitytti ja mietitytti, pääsi sitten siviiliin, se unohtui taas. Sitten seuraavalla kerralla tulin vankilaan, sitten taas rupesin käymään niissä piireissä ja sitten silloin mä valittiin sitten sen uskonjutun ja ne kaikki, että vetäsin ne vipani siitä, niistä kun mä ymmärsin jotain asioita, kun mä olin opiskellut ja mulla oli joku lukihäiriö, niin pystyin tekemään esseitä ja tommosista asioista. Se oli iso muutos tuli sillä lailla ja semmoinen määrätty rauha mun elämään ja sitten tuli siviili. Okei, mä lähdin etsiä seurakuntaa, mikä nyt oli tietysti virhe, että mulla ei sitä heti alkuun ollut. Ja kärinevi eri paikoissa ja sitten siinä elämässä tuli kaiken näköistä, tuli avioerot ja parikymmentä vuoden suhde meni ja kaikkea tämmöistä. Ja ei siinä, se jatkui taas se vanha sama meno ja taas oltiin vuoden päästä Tampereen poliisivankilassa. Ja silloin jotenkin, kun mä pääsin sinne poliisivankilaan, niin se oli määrätynlainen helpotus mulle, niin mä pyysin Raamatun ja oli vähän niin kuin otettava hattu käteen ja lyötyä lumpioita lattioon ja päätettävä, että nyt on jotain tehtävä ja siitä on nyt joku vähän vajaa, reilu 4 vuotta ja nyt on taas oltu tällä tiellä ja se helpotus elämässä, mikä on nyt tämän kautta tullut, että on se rauha ja se olo, eihän sitä aina huomaa sitä eroa siihen normaaliin ja muuhun elämään, mutta sitten kun se rauha hukkuu, niin sitten sitä osaa ruveta kaipaa ja pistää tätä käsiä ristiin, että nyt tarvitsisi taas jotain tehdä ja se on ainakin mun kohdalla se juttu, että pitäisi saada se rauha. Nyt ollaan Vilppulassa ja ensi vuonna on siviili, en tiedä yhtään miten käy, että toivoisin, että pysyisin tällä uskontiellä ja tämä kantasi ja en muuta voi sanoa kaikille muillekin, että on tämä ainakin tämä helpompaa tämä elämä tällä ja rukoillaan toistemme puolesta, että pysytään tällä tiellä. Kiitos, moi! Siivittämästä perheestä kumpikin ja sitä myötä lähdetty kans nuorena kotouta ja ei ole sitä turvallisuutta ollut mitä perhe olisi voinut antaa ja ollaan turvauduttu päihteisiin ja kyseenalaiseen elämään ja sitä myöten mullakin on tullut Suomen lähes kaikki vankilat tutuiksi ja sitten niin, viimeisellä tuomiolla, mitä olen ollut, niin reilu parikymppisenä, niin olin yrittämässä suorittaa peruskoulua ja siellä olen tavannut Marien. Joo, eli mä olin siellä samalla luokalla Mikan kanssa ja koitin nostaa numeroita, niin että pääsisin johonkin opiskelemaan ja ruvettiin kulkemaan yhdessä. Ja kun Mika vapautui tuomioltaan, niin muutettiin yhteen asumaan ja mä olin siinä vaiheessa jo 2-vuotiaan pojan yksinhuoltaja äiti. Ja näin meistä tuli perhe ja opeteltiin tulemaan toimeen keskenämme, mutta sanoisin näin, että todella heikoin tuloksin, koska meillä oli sisällä niin paha olo ja se tausta oli niin rikkinäinen, siis me oltiin rikkinäisiä ihmisiä,
ja me riideltiin ihan järkyttävän paljon. Et se meidän elämä oli kaikkea muuta kuin mukavaa. Joo, eli vaikka vankila jäi taakse, niin päihteet ei jäänyt. Et mun elämässäni ne seurasi päivästä toiseen ja aina vaan mitä enemmän tuli murheita, niin sitä suuremmaksi määräksi tuli päihteet. Ja loppujen lopuksi oli, vaikka kävin töissäkin, niin taloudellinen tilanne oli sellainen, että piti ruveta kasvattamaan itse ja myymään niitä, ja, jotta sai sen päiväannoksen turvattua. Joo, me pidettiin aika kovin kulisseista kiinni ja ulospäin varmaan näyttikin, että meillä menee aika hyvin, koska me rakennettiin talo, meillä oli pari firmaa, mentiin naimisiin, saatiin toinen lapsi, oli kaiken näköistä vempelettä hankittuna, veneet ja kaikki muut. Ja me osattiin se homma aika hienosti hoitaa, mutta se oli aika raskasta kuitenkin pitää niistä kulisseista kiinni. Ja koska me riideltiin niin paljon, niin me myöskin erottiin, että me oltiin välillä pitkiäkin aikoja erikseen. Mutta sitten aina jotenkin vaan meidän tiet ajautui yhteen uudelleen ja uudelleen. Mutta mistään ei vaan tullut mitään. Et mä syytin Mikaa oikeastaan kaikesta. Et se oli helpoin keino, että se syyllinen on se toinen. Joo, eli päihteet seurasi ja siinä oli yrityksiä, mitä yhteiskunta voi tarjota. Lääkärit niin kuin lääkkeetkin. Ja vaikka oli se oma halukin oli valtava, että haluaisi lopettaa, niin se vaan oli sillä lailla, että päihteet vei miestä eikä mies päihteitä. Joo, ja siinä tosissaan sitä oli kestänyt varmaan se 10 vuotta, sitä meidän rumpaa, mitä meillä kotonakin lappasi sitä porukkaa, koska Mika myi päihteitä sieltä kotoa käsiin. Meillä oli kasvattamot kotona, missä hän viljeli kannabista. Ja se kaikki oli yhdistettynä niihin lapsiin ja kaikkiin muuhun, niin se rupesi painaa mua niin paljon, että päivä päivältä mä olin vaan ahdistuneempia. Sitten yksi päivä vaan tuli se päivä, että mä ajattelin, että nyt seinät nousee vastaan. Nyt on mun voimat kulutettu. Mä en enää pysty omin voimin näitä kulisseja pitää pystyssä. Ja mulla oli kuitenkin taustalla tämmönen hengellinen tausta. Olen lapseni seurakunnissa viettänyt ja muistin ne kaikki jutut Jeesuksesta ja sen hyvän, mitä se seurakuntaelämä oli tuonut mun elämään. Ja siinä hetkessä, kun mä olin ahdistunut, mä huusin, että Jumala, jos sä oot olemassa, niin nyt olisi niinku syytä todistaa se, että mä en voi uskoa mihinkään, mikä ei ole todellista. Et mulla on todellinen ongelma, mulla on syvä paha olo ja mä tarvin oikeaa apua. Ja kiitos Herralle, hän vastasi, hän kuuli mun hätäni, näki sen ja kertoi, että hän tulee pelastamaan myös Mikan ja hänellä on tehtävä meille yhdessä. Joo, eli munkin kohdallaan tulin huomaamaan, että Jumala oli jollain tavalla jo puuttunut mun elämääni, koska eräänä päivänä kun lähdin autolla liikenteeseen, niin poliisihan minut pysäytti ja ihmetteli, kun mies on niin tokkurainen ja suoritti pikatestin ja korttihan siinä lähti ja jäin kodin vangiksi. Ja sitä myöten siellä koton sai ruveta miettimään asioita ja sitten mulla oli sen tietty, meilläkin on koira, niin koiran kanssa tein sen tietyn lenkin joka päivä, niin ihmeellisesti alkoi silmissä ja pyörimään niin kuin se mennyt elämä joka kerta, kun mä sinne menin ja se loppus, kun mä tulin pois. Ja mä ihmettelin, että mitä tämä on. Ja sitten joku 5-6 päivää meni, niin sitten alkoi tulla kans mullekin semmoisia, että hei, että ne seurakuntaihmiset, ne voi olla mukavia. Ne kuuntelee ja kunnioittaa ihmisiä ja mä ihmettelen, mitä tämä on ja ei se mitään, mä tulin kanssa sitten kotiin eräänä päivänä ja sanoin sitten, että Jumala, jos sä oot olemassa, niin auta. Ja sitä sanoin vaikea kuvailla, mutta ihminen, joka kavereiden ja kaikkien mielestä on täysin toivoton tapaus, että
viimitteenä lopettaa päihteiden käytön ja kaiken muun. Niin se yhdessä yössä se loppus kaikki. Et seuraavan päivän mä soitin yhdelle kaverille, että se oli siinä, että mä en tarvi enää pilveen mitään, että mä oon tullut uskoon. Et kiitos Jumalalle. Kristus on kuollut meidän kaikkien puolesta ja kaikkien syntien puolesta. Olipa ne sun lähtökohdat mitkä tahansa, tulit sä mistä tahansa, niin Jumala ja Jeesus Kristus, se pelastaa sinut. Se ei katso. Sun ei tarvi olla jotain lipuketta lunastanut, mistä sä tulet, vaan se lippu on annettu kaikille, kun sä pyydät ja huudat häntä avuksesi. Aamen.